No niin, hyvää iltapäivää, hyvä yleisö. Tervetuloa. Mun nimeni on Sami Pihlström, mä oon tutkijakollegimme johtaja ja jälleen kerran toivotan teidät tervetulleeksi tähän Kympin sarjan yleisöluentotilaisuuteen. Niin kuin tiedätte, meillä on tänään erittäin kiinnostavia asiantuntevia puhujia, Björn Wahlroos ja Ilkka Kiema, josta varsinkaan ensimmäinen ei ehkä kaipaa kovin perusteellista esittelyä, mutta hänet esitellään hetken kuluttua, kun Kimmo Lehtonen toimii puheenjohtajana tässä sessiossa. Hän on siis tutkijakollegimme varajohtaja. Ja aiheena tänään on markkinoiden tehokkuus. Mä haluan kiittää koko tutkijakollegimin hallintohenkilökuntaa tämän tapahtuman järjestämisestä jälleen kerran. Kaikki on tehnyt aika paljon työtä tässä tämän toteuttamiseksi ja tervehdys myös yläkertaan Common Roomien kolmoskerrokseen, johon tämä striimataan. Kaikki ei mahtuneet tähän saliin yleisöä runsaasti, eli osa yleisöstä on siellä kolmoskerroksessa. Heidän kysymyksiä voidaan ottaa sitten ilmeisesti viitaten tähän mukaan. Erityisesti haluan kiittää Mikko Tolosta, joka on siis tutkijoita ja on järjestänyt ja ideoinut tämän koko luentosarjan. Eli pitemmittä puheitta toivotan puhujat tervetulleeksi ja muistutan vielä siitä, että yksi kerta on tämän jälkeen jäljellä 27. helmikuuta, ei ensi viikolla vaan kahden viikon kuluttua. Silloinkin erittäin korkean tason puhuja Terkki Liikanen ja Pekka Suhukka. Mutta nyt tässä vaiheessa pyydän Kimmo Lehtosta toimimaan puheenjohtaja. Kiitos. Tervetuloa munkin puolesta. Mä oon tosiaan Kimmo Lehtonen, Tampereen yliopiston sosiaalinen professori ja täällä tutkijana täällä tutkijakollegiossa. Mutta mä en aio tässä sen kummemmin laajasti esitellä meidän tämän päivän puhujaa. Meillä on kaksi puhujaa, kauppatieteen tohtori Björn Wahlroos ja taloustieteen dosentti Ilkka Kiema, mutta te olette paljon kiinnostuneempi kuin heidän puhettaan kuin muille. Björn Wahlroos, olkaa hyvä. Kovasti kiitoksia. Kiitos todella siitä, että nämä turhat, mitkä te sitten jäi pois. On erittäin mukava olla täällä tänään. En oikein tiedä, missä olen, mutta siis fyysisesti tiedän, missä olen. Tämän koko luentosarjan juuri ja kokoonpano on, mutta näin joitakin tuttuja kasvoja täällä, jolloin tuntuu kotoisalta. Minulla ei ole tapana yrittää rakentaa niin kuin jäsenneltyä, myöhemmin julkaistavaksi tarkoitettuja esitelmiä, vaan enemmänkin yritän rajallisten mahdollisuuksien mukaan vastata edustajien vastaavaan kysymykseen, jos tässä yhteydessä on varsin laaja. Markkinoiden tehokkuus, markkinatalouden tehokkuus, se on tietenkin hyvin ajankohtainen teema, koska vuoden 2008 finanssikriisi, kuten niin usein myllerrykset markkinoilla tai taloudessa, saa aikaisin myöskin tämmöisen niin kuin sanoisinko tietoteoreettisen shokin, eli jos olisin kyyninen, sanoisin, että siellä nousee niin kuin vanhojen jätekäsöjen alta voi niin kuin vanhoja ajatuksia, jotka olivat olleet jo piilossa kauan, jotka saavat uutta henkeä tästä shokista, ja toisaalta ylimieliset argumentit, joilla ollaan puolustettu esimerkiksi markkinoiden tehokkuutta, ne saavat myös kolmauksen. Yleensä tällaiset tapahtumat, voimakkaat shokit tälle järjestelmälle, olkoon ne tunnetun tietenkin on vuonna 2029 ja olkoon ne vuonna 2008, ne synnyttää aina tällaisia aaltoja, jotka menee läpi systeemiä, jotka synnyttää kiinnostavaa debattia. Mä näen tavallaan tämän päivän kysymyksen asettuun siinä valossa. Mun lähtökohtani tietenkin on se, että markkinatalousjärjestelmänä, markkinamekanismina on tuottanut täysin niin kuin vertaansa vailla olevan määrän hyvinvointia ihmiskunnalle täällä muualla maailmassa verrattuna käytännössä mihin tahansa historiaan, verrattuna teolliseen vallankumoukseen, verrattuna Ranskan vallankumoukseen, joka lähinnä tuotti verta ja kärsimyksiä ja aika idioottimaisen niin kuin mietelauseen, mutta muilta osin sanoisin yksinkertaisesti lähtökohtakseni sen, joka mielestäni on niin yksinkertaisesti empiirisesti havaittavissa ympäri maailmaa. Markkinat ja niiden tehokkuus on tuottanut valtavasti hyvinvointia. Voimme sitten erikseen keskustella, miten tuota hyvinvointia voidaan jakaa ja miten sitä pitäisi jakaa, ja palaan hiukkasen siihen.
Haluan oikeastaan ensin tavallaan kuvata teille. Olen itse taloustieteilijä ja sen taloustieteen yhtenä osana olen ollut vielä sitten rahoitusmarkkinoiden taloustieteen kanssa kuvastelemassa osa minun akateemisesta karjäärjestä. Siksi luonnollista on ensin, kun puhutaan markkinoista, katsoa rahoitusmarkkinoita. Se on tullut tavaksi siksi, että ne on ne markkinat, joissa on kaikkein helpointa argumentoida tämä tehokkuusargumentti. Ja kaiken lisäksi, jos katsotaan sitä puhtaasti vain akateemisesti, ne tarjoavat ylivoimaisen määrän dataa testata erilaisia hypoteeseja, markkinoiden toimintatavasta ja tehokkuudesta. Joten jotta ymmärtäisitte, mitä minä ajattelen markkinoita noin yleisemmin ottaen, niin tarjoisin teille oikeastaan yksinkertaisen markkina-analogian, jotta voisin perustella, mitä markkinat tyypillisesti tarjoavat ja miksi ne tyypillisesti ovat aika tehokkaita. Se analogia on monikaistainen moottoritie. Jos te ajattelette tällä hetkellä markkinoita, ja ennen kuin ehkä otan sen analogian, muistutan, että minun piti muistaa sanoa sekin tässä alussa, että tämän ympärillä on kauheasti mystiikkaa. Me puhumme markkinan voimista, me puhumme markkinoiden klierautumisesta, me puhumme erilaisista markkinoihin kohdistuvista vaikutteista, varsinkin tämä käsite markkinan voimaa, tämmöinen hyvin useasti julkisessa keskustelussa esiintyvä, joka antaa jotenkin sen ajatusyhtymän, että siellä jossain on joku voima, jos siellä jossain on joku tämmöinen niin kuin konsentraatio, joka vaikuttaa markkinatalouteen tai sen eri markkinoihin jotenkin suurella vallalla. Itse asiassa se käsitys konseptuaalisesti on täysin virheellinen. Se, mitä me kutsumme markkinavoimiksi tavallisessa keskustelussa, on itse asiassa se markkinaprosessin synnyttämä ekvilibrio, eli se lopputulema valtavasta määrästä eri voimia, jotka kohdistuu suunnilleen samaan kenttään. Markkinatalouden keskeinen juju onkin oikeastaan se, että markkinatalous purkaa valtakeskittymiä. Mä oon itse asiassa tässä anekdotaalista ennen kuin menen tuolle moottoritielle. Mä kerran istuin lounaalla, itse asiassa tarjosin itse asiassa piispan tarkastus lounassa, istuneelleni Eero Huomiselle ja sitten niin Espoon piispaksi tulleelle piispa Heikalle. Ja siinä keskustelun yhteydessä itse asiassa Eero, keskustelimme vallasta ja sen luonteesta ja mä itse asiassa sanoin Eerolle, että hän oli puhunut jotain markkinataloudesta ja taloudesta vallasta. Mä, että kun Eero ymmärrä, että markkinatalous, hän purkaa valtaa, markkinatalous tuhoaa tai syö valtaa. Ja tämä oli Eerolle täysin ihmeellinen ajatus. Hän kysyi, mitä sä oikein tarkoitat. Ja otin analogian työurani alkupuolelta, jolloin olin ollut Suomen Yhdyspankissa töissä 80-luvulla aikana, jolloin Suomessa markkinatalous oli aika vaatimattomalla tolalla ja markkinoiden tehokkuudestakin on esittää suuria kysymysmerkkejä. Mä sanoin, että tuolloin Mika Tiivolalla oli vuoden varmasti 10 kertaa se valta, joka minulla on tänään, vaikka minä johdan ainakin 10, ellei 20-50 kertaa suurempaa finanssikonglomeraatia kuin mitä Suomen Yhdyspankki koskaan oli. Ja se ero on yksinkertaisesti siinä, että avoimessa markkinataloudessa vallan väärinkäyttö on lähes mahdotonta. Sen te näette itse asiassa mediassakin tänään, pieni virheaskel, pienikin haiskahdus siitä, että joku on saanut pienen etun, pienikin indikaatio siitä, että hinta jossain transaktiossa on ollut väärä, synnyttää valtavan vastareaktion. Itse asiassa markkinatalouden avoimuus ja sen prosessien tehokkuus on ollut erinomaisen voimakas tae sille, että Suomi on muuttunut siitä Suomesta, jossa vuonna 1985 astuin itse akateemisesta maailmasta elinkeinoelämän palvelukseen. Se oli maailma, jossa oli sattumoisin saanut asuntolaina, niin meni heti kahvilapöytään ja sanoi, että tämä meni hyvin, mulla on pankkisuhteita. Tämä oli klassinen tapa kuvata sitä, miksi oli saanut sen lainan, kun toiset eivät sitä välttämättä saaneet. Se ei ollut mikään tehokas markkinapaikka. Markkinatalous on syönyt tuon vallan tuossa pienessäkin mielessä, puhumattakaan mitä kaikkea muuta Suomen Yhdyspankin pääjohtajan valtaa se on syönyt. Mutta nyt tuon analogian, tuo moottoritie. Ajattelkaa markkinataloutta monikaistaisena moottoritienä, sanokaa 4 kaistaa, jos suuntaan semmoisia, joita Suomessa ei vielä ole, mutta tuolla maailmalla on. Markkinatalous on tavallaan sama prosessi, jolla te ja monet muut ajatte sitä moottoritietä eteenpäin. Teillä on koko ajan vaihtoehto edessä, ne tulette vaihtaa kaistaa tai olla vaihtamatta kaistaa.
jos te nyt haluatte oikein täsmällisen analogian, voit sanoa, että se sisinkaista, jossa on niitä ulosmenoteitä, se on vähän erilainen kuin ne muut, koska siellä on niin kuin tietä poissiirtymisoptio, se on ehkä sijoitusmarkkinoilla lähinnä rinnastettavissa johonkin tämmöiseen rajoitettuun sijoitusstrategiaan, esimerkiksi social responsible investing, jossa on niin kuin odotetaankin, että niin kuin tuottotaso saa olla vähän matalampi, koska minulla on tämä hyvän oman tunnon optio, niin kuin moottoritiellä, jos ajat sitä sisintä kaistaa, sulla on se optio ajaa ulos ja niin kuin siirtyä seuraavassa liittymässä pois sieltä tietä, joka optio ei niillä muilla kaistoilla ole. Joten se liikenne siellä sisimmällä kaistalla yleensä liikkuu vähän hitaammin. Mutta niillä kolmella muulla kaistalla liikenne liikkuu yllättävän samalla nopeammin, eikö totta? Ellei sitten ole erikoissäännöstä ja siellä on rajoitteita, missä kuorma-autoittaa saa liikkua tätä muuta, mutta jätetään sen tästä analogiasta pois. Idea, että mä ajattelen mielellään markkinataloutta moottoritienä, liittyy tietenkin siitä, että mä en aja auto Suomessa, koska tämä sakotuskäytäntö täällä on täysin järjetön, mutta kun mulla asun myös tuolla ulkomailla, niin ajan tosiaan auto ja silloin minun vaimoni aina huomaa, että täytyykö sun vaihtaa kaistaa koko ajan, että se voi olla rauhassa. Ja mä taas voin sanoa, että mä oon vähän tämmöinen levoton luonne, että jos mä näin arbitraasia, niin mä haluan niin käyttää sen hyväksi. Eli itse asiassa moottoritie on ihan niin kuin markkinatalous. Se tarjoaa mahdollisuuden loputtomalle määrälle tollolle autonkuljettajalle päästä perille lähes samassa ajassa kuin aivan loistavinkin autonkuljettaja. Ei tarvitse stressata, ei tarvitse niin kuin vaihtaa kaistaa, ei tarvitse vaihtaa sijoitusstrategiaa, vaan itse asiassa voi porskuttaa eteenpäin sillä moottoritiellä, koska kilpailu siitä siirtää kaistalle, joka toimii niin kuin siirtymällä kaistalta toiselle, se kilpailu varmistaa sen, että mitään suuria voittoja ei jää saavuttamatta sillä, että pysyy kaistalla koko ajan. Itse asiassa tätä analogiaa voi jatkaa, sillä voi myös selittää sen, mitä informaation rooli markkinataloudessa on. Klassinen argumentti nimittäin markkinoiden tehokkuutta vastaan sanoo, mutta miksi luoja, miksi meillä on sijoitusneuvoja? Jos markkinat ovat tehokkaita, eihän niin kuin neuvota palveluilla mitään arvoa, koska jos ne on tehokkaita, niin mikä tahansa strategia on yhtä kannattaa. Se selitys on itse asiassa aika yksinkertainen. Ihan niin kuin moottoritiellä hirveällä stressaamisella voi kyllä suhteellisen tehokkaillakin markkinoilla saada pienen voiton aikaiseksi. Se on pieni tuotto sille stressipääomalle, että sä oot yrittänyt hakea sitä mahdollista pientä arbitraasia sieltä seassa. Ja tämä on itse asiassa hedge fundien pääasiallinen strategia. He pystyvät toiminnallaan hiukkasen poimimaan jonkun pienen aukon sieltä moottoritien liikenteestä ja siitä saada sen paremman tuoton. No, miksi tämä moottoritien analogia? Nimittäin se on siksi hauska, että se kertoo teille toisaalta, miten tehokas markkinapaikka syntyy. Ei se edellytä mitään muuta kuin yhdessä toimivia ihmisiä, jotka toimii tietyn sääntökokonaisuuden puitteissa. Sääntökokonaisuus on ne liikennesäännöt, joiden puitteissa pitää toimia, mutta jossa omalla keskinäisellä kilpailullaan he synnyttävät tehokkaan ratkaisun. Ratkaisun, joka on kaikkien edun mukainen. Joka tarjoaa henkilölle, joka ei tiedä juuri yhtään mitään, mitä siellä ympärillä tapahtuu, tehokkaan ratkaisun. Eli menemällä sille moottoritielle, vaihtamatta kaistaa, ajamalla tasasta nopeutta, hän pääsee perille kutakuinkin samassa ajassa kuin kaikki muut. Tämä syyttää pari huvittavaa korollaaria. Tehokkaan markkinoiden argumenttia vastaan tyypillinen tämän päivän argumentti on psykologiapohjainen. Daniel Kahneman tai puhumattakaan Robert Schillerin tai näiden muiden enemmän tai vähän hörhelömäisten niin kuin taloustieteen reunoilla olevien psykologien tuottama, jonka argumentin perusmuoto on aina sama. Ja sen muoto on yksin se, että koska ihmiset eivät käyttäydy rationaalisesti, koska ihmisellä on erilaisia eksperimentaalisessa psykologiassa todennettavia ja selkeitä päätöksentekoon liittyviä biasia ja vinoumia, erilaisia reaktio Kahnemanin työhön, ennen kaikkea niin kuin reaktio, millä lailla reagoidaan niin kuin nopeasti asiaan ja millä lailla toisaalta kun on aikaa miettiä, niin itse asiassa ihmiset ovat hyvin kaukana tämmöisestä niin kuin rationaalisen economic manin käsitteestä. No nyt mä palaan tähän moottoritien, koska se juju on nimittäin se, että te voitte täyttää moottoritien täysin tolloilla ajajilla, jotka vaan kun ne nyt suunnilleen seuraa sääntöjä.
eivätkä niin kuin tule väärinpäin sitä tietä tai asetu poikittain tai jotain muuta. Te voitte täyttää sen ihmisillä, joita ei välitä, jotka ei välitä vähäkään sillä moottoritiellä olevista mahdollisuuksista kiilata tai päästä nopeammin. Ja niin menee ihan kivasti, vaikka ne on kuinka epärationaalisia, niin se moottoritie on aika tehokas. Ei se tehkä ihan niin kuin millilleen, kyllä siellä aina jotain arbitraasia jää, mutta ei paljon mitään. Eli itse asiassa tehokas markkinapaikka ei millään lailla edellytä sitä, että kaikki sen osanottajat olisi rationaalisia. Se ei edellytä, että enemmistö niistä on rationaalisia. Se edellyttää vain, että siellä on jokunen arbitraattori, joka toimii omassa intressissään ja yrittää käyttää hyväkseen mahdollisesti syntyneet voitontekomahdollisuudet. Ja tällöin tietenkin syntyy se hauska efekti, että tehokas markkinapaikka tuottaa valtaisan yhteiskunnallisen palvelun, koska se tarjoaa mahdollisuuden täysin omasta panoksesta, kiinnostuksesta tai energiapanoksesta huolimatta saada aikaiseksi tulos, joka on kutakuinkin sama kuin sen, joka kaikkein eniten yrittää. Sitten tässä on vielä yksi kurja korolla. Nimittäin, jos on yksi asia, joka vuoden 2008 kriisin jälkeen on jotenkin tullut lähes tämmöiseksi kiintiöajatukseksi debatissa, niin se on, että spekulaattorit on tosi pahasta. Ne on hirveitä ihmisiä, niille maksetaan kamalasti liikaa palkkaa ja bonuksia, ja ne tuhoaa tämän maailman luomalla instabiileja finanssimarkkinoita. Mennään takaisin moottoritielle. Kuka on spekulaattori? Kuka on arbitraattori tuolla moottoritiellä? Joo. Se on nuori, aggressiivinen, testosteroni latautunut henkilö, jolla on vähän liian suuri moottori siinä autossa. Hän istuu ja kyttää, hän ei puhu tyttöystävänsä kanssa, hän vaan kyttää. Ja heti kun hän näkee pienen mahdollisuuden päästä niin kuin vähän eteenpäin vaihtamalla kaistaa, hän tekee sen. Tämä voi tuntua hiljettävältä. Meidän mielestä finanssispekulantit on kamalia ihmisiä. Ne on vastenmielisiä, ne istuu ja kyttää, ne istuu TV-ruudunsa edessä ja yrittää löytää pieniä hinnoitteluvirheitä finanssimarkkinoille. Tuskakaa, älkää. Ne tekee suurin yhteiskunnallisen palvelun. Ellei siellä olisi näitä kaistanvaihtajia, niin voisi olla, että yksi kaista liikkuukin paljon hitaamman kuin muut, kun kaikki mummat on sattunut sille kaistalle. Eiks niin? Vain sillä mahdollisuudella ne arbitraattorit siirtyy silloin kaikki pois sieltä kaistalta. Yhtäkkiä siellä on kauheasti tilaa liikkua niille mummoille, niin itse asiassa ne kaistat taas liikkuu suunnilleen samalla nopeudella. Me emme tarvitse tehokkaille markkinoille niin kuin mummojen eliminointia. Mummot ovat tervetulleita, niin kuin oma äitini, tehokkaille markkinoille. Se, joka tekee ne tehokkaaksi, on itse asiassa nämä vastenmieliset ihmiset, jotka yrittävät hakea itselleen etua. Ja hakemalla itselleen etua, ilman että etuilee, saa aikaiseksi tehokkaan moottorin. Samalla lailla saa aikaiseksi tehokkaan markkinapaikan nämä ihmiset, jotka istuvat ja yrittävät keksiä pieniä voittoja näyttöruutuun. No, nyt mä oon puhunut lähinnä analogiasta, joka tietenkin toimii helpoimmin finanssimarkkinoilla, joka sanoin tuossa alkajaisiksi. Se toimii ihan hyvin muillakin markkinoilla, mutta siellä tulee monta muuta niin kuin kysymystä eteen. Ja nyt käsittelen hetken näitä kysymyksiä. Nyt on nimittäin käynyt maailmassa niin, että markkinataloudesta on tullut niin yleisesti hyväksytty periaate, että aivan laita vasemmistoa lukuun ottamatta lähes kaikki sanovat, että tietenkin markkinatalous on tärkeä. Se on meidän kaiken perusta, mutta siitä tarvitsemme myös tasa-arvoa ja demokratiaa. Tämä on semmoinen standardilausunto. Tämä on tietenkin tehnyt markkinatalouden sikäli, niin kuin tämän kysymyksen sikäli tylsäksi, että näille ihmisille, jotta ne voisivat kyseenalaistaa markkinatalouden tehokkuuden, niin täytyy keksiä joku virhe siihen. Ja mä luettelen nyt nopeasti 4 virhettä, joihin tyypillisesti kiinnitetään huomioon. Ensimmäinen, eihän markkinat voi toimia tuotemarkkinoilla millään niin kuin tehokkaalla tavalla, kun siellähän on monopoli. Tämä on pitkä empiirinen argumentaatio, mutta jos lyhyesti totean. Kaikki mittaukset, jotka vähänkään niin kuin tieteellisellä teknologialla on tehty, hinnoitteluvirheiden vaikutuksesta allokaatioon markkinoilla osoittaa, että ongelma on kertaluokkaa 1/10 1% bruttokansantuotteesta aggregaattitaso.
monopolisointi, se, että joku pystyy rakentamaan tuotteelle tänään yksinoikeusaseman ja me saamme allokaatio, joka vastaa perinteisen kansantaloustieteen oppikirjan monopoliallokaatiota, on tänään lähestulkoon mahdotonta. Ja se, joka tekee sen lähestulkoon mahdottomaksi, on teknologinen kehitys. Me elämme maailmassa, jossa schumpeteriläinen kreatiivinen tuo toisaalta ja toisaalta teknologian kehitys, eli se, että koko ajan syntyy uusia innovaatioita, jotka rikkoo entisiä tapoja tehdä asioita sekä tehdä tuotteita että kehittää uusia tuotteita, johtaa siihen, että monopoli todellisessa maailmassa tänään korkeintaan on ohimenevä pikkuilmiö, ellei se saa suojakseen valtiota, joka jollain tavalla suojaa sen yksinoikeusaseman näillä markkinoilla. Monopolit ja kilpailun rajoitukset ovat. Sen näemme jo tänään, jos me katsomme antitrust-lainsäädännön käyttöä Yhdysvalloissa tai kilpailulainsäädäntöä Euroopassa. Ne on erittäin marginaalisia tapauksia. Oikeastaan aktiviteetti ja kilpailu aikeudellisesti tänään, kun se lainsäädäntö on kehitetty, on oikeastaan vain yrityskauppojen yhteydessä ja nekin on oikeastaan kyseenalaisia, jos edes lainkäyttö siellä on tehokasta toimintaa, mutta jätän sen erikseen harjoittaa. Monopolit modernissa teknologisessa kreatiivisen tuon määrittelemässä maailmassa ovat marginaali-ilmiö. Toiseksi yleensä nämä ihmiset, jotka uskovat markkinatalouteen, mutta viittaavat ulkoisvaikutuksiin. Meillä on valtava määrä kulutuspäätöksiä, jotka itse asiassa kaikki niiden implikaatiot ei kohdistu kuluttajan itseensä, vaan kohdistuu myös muihin. Meillä on luontoa kuluttavaa kuluttamista, meillä on erilaisia efektejä, jotka syntyy, meillä on ruuhkaa moottoriteillä, jotka kaikki vaikuttavat muiden päätöksentekijöiden päätöksentekoon, ja tällä lailla itse asiassa merkitsee, että se meidän päätöksemme ei välttämättä ole sosiaalisesti optimaalinen. Tämä on täysin oikea havainto, ja se on mielestäni myös reaalisessa maailmassa, todellisessa maailmassa merkittävä ilmiö. Se probleema on vaan se, että se ei ole merkittävä ilmiö markkinataloudesta johtuen, vaan se on minun nähdäkseni merkittävä ilmiö siksi, että markkinataloudellisia ratkaisuja ei riittävän tarkasti ole otettu huomioon. Ulkoisvaikutukset johtuvat aina huonosti alkoidusta omistusoikeudesta. Jos vain joku omistaa ilman, sitä ei pilata ilman hänen lupaansa, ja kauppaa sen pilaamisoikeudella tai käyttöoikeudella voidaan käydä ja näin synnyttää markkinataloudellinen ratkaisu siihen. Valtameren kalat, kaviaari, joka tulee Kaspian meren sammesta. Ne on kaikki esimerkkejä allokaatiovirheistä, jotka johtuvat ei siitä, että markkinatalous ei olisi hyvä allokaatiomekanismi, vaan jotka johtuvat siitä, että se hyödyke, jota kulutetaan, ei kuulu markkinatalouden piiriin. Se on hyödyke, jonka kuluttamisen marginaalikustannus on nolla. Voisi vähän ilkeä sanoa, se on niin kuin, vähän niin kuin opiskelu suomalaisessa yliopistossa. Se on hyödyke, jonka kulutus tulee olemaan ylisuuri siksi, että sitä ei otettu sisään hintamekanismin piiriin. Mä voin jatkaa tuota, tämä on yksi mun lempiteemoja, mitä kaikkea pitäisi niin kuin saattaa markkinatalouden piiriin, josta puhdas vesi, minun mielestä globaalista on luultavasti kaikkein tärkein asia, mutta palataan siihen. Monet ihmiset ovat tutkijat ovat myöskin kirjoittaneet, että mä hyppään sen yli, koska muuten mä käytän liikaa aikaa. Luxury products, Louis Vuittonit ja Hermesit ja muut, on todella tutkijoita, jotka ottavat vakavasti sen probleeman, että näiden monella markkinoilla kilpailu ei toimi täydellisesti. Jos joku on kiinnostunut niin kuin sitten working bagien markkinoista, niin mä voin kertoa teille, että mä oon siinä erikoisasiantuntija ja me voidaan kysymysten keskuudella, jos joku haluaa keskustella Hermesin laukkutuotannosta, niin mä voin kertoa, miten se toimii ja miksi sekin markkinapaikka on aika tehokas. Mutta mä menen viimeisenä vasta-argumenttina asiaan, joka on ollut useasti myös Suomessa nyt esillä viime aikoina. Ja se on tietenkin vasta-argumentti, joka menee suunnilleen näin. Joo, markkinatalous, sen me tiedämme Aron ja de Bruyn työstä ja paljosta muusta, erittäin tehokas mekanismi synnyttää tehokkaan allokaation, joka on yhteiskunnan hyvinvoinnin maksimoiva. Se on ratkaisu, joka tuotantoteknologisesti pääoma-allokaation mielessä on helppo perustella ja on helppo näyttää, että se on niin kuin globaalisti optimaalinen. Mutta minkä tulonjaon se syy.
Ja tämä oli se klassinen 64 000 dollarin kysymys, jolla niin kuin sanotaan oikeisto sosiaalidemokraattinen ajattelu suhtautui markkinatalouteen. Markkinatalous ja ehkä vielä tänä päivänäkin. Markkinatalous on okei, se on paras tapa hoitaa resurssimme, markkinat ovat suhteellisen tehokkaita, mutta meidän täytyy tehdä jotain tulosta. Tiettyyn pisteeseen saakka tämän argumentin kanssa voi olla samaa mieltä. Se on vaikea löytää se piste siitä yksinkertaisesta syystä, että tulonjaolle ei löydy taloustieteestä eikä edes filosofiasta mitään erityisen hyvin niin kuin operatiiviseksi käännettävää määritelmää. Me voimme kaikki mennä takaisin John Rawlsiin ja sanoa, että tuloerot ovat ok, vaan kun ne parantavat sen heikommassa asemassa olevan asemaa. Se ei vielä ole erityisen hyvä operatiivinen määritelmä, ja sen ympärillä voi keskustella pitkään, että se edes enää toimiva määritelmä globaalissa maailmassa. Se, mihin minä haluan kiinnittää huomiota tässä, on se, että argumentti on vielä tätäkin vaikea. Joseph Stiglitz on kirjoittanut hiljalleen tässä pari vuotta sitten kirjan tasa-arvosta tai epätasa-arvosta, ja hänellä on kaksi keskeistä argumenttia, jossa haluan tässä kosketella toista. Hän sanoo, että nyt on vaan niin, että epätasa-arvo on erittäin huono asia taloudelliselle kehitykselle, koska köyhät ihmiset kuluttavat enemmän kuin varakkaat, ja tästä syystä taloudellinen kasvu kärsii siitä, että on epätasa-arvoisuutta, koska silloin näillä enemmän kuluttavilla on vähemmän rahaa kuluttaa, ja toisin sanoen kulutusta tulemaan vähemmän, ja keksiläisessä niin kuin taloustieteellisessä kehikossa tämä tarkoittaa vähän alhaisempaa kansantuotetta ja hitaampaa taloudellista kasvua. Se probleema tämän argumentin kanssa, joka on ihan klassinen tämmöinen niin kuin kasvukeinsiläinen argumentti, on tietenkin se, että Keynesin mallissa ensinnäkään tietenkään ei ole globaalia talouteen, globaalista niin kuin assettien tai tuotantokapasiteetin allokaatiota. Se on ehkä pienempi ongelma. Se suuri ongelma on tietenkin se, että Keynesin argumentissa pääomakanta ja tuottavuus on vakio. Ja tämä ei ole mitään fuskua. Keynes sanoo aina itse, että hänen argumenttinsa on lyhyen aikavälin argumentti. Se on argumentti siihen miten 30-luvun syväjäädytykseen joutunut talous voidaan potkaista käyntiin. Keynesillä ei sen enempää ollut ambiitiota kuin mitään mallitusta, jolla oli mitään tekemissä pidemmän aikavälin taloudellisen kasvun kanssa, jossa kiistatta pääomalla ja tuottavuudella on jonkinlainen rooli. No jos te laajennatte ihan näin käsitteellisesti Keynesin mallia käsittämään jossain mielessä pääomaa menemättä sen yksityiskohtaan, niin mitä siitä noin suunnilleen seuraa? Joo, sitten seuraa se, että taloudellista kasvua pidemmällä aikavälillä hän ei ohjaa kulutus, vaan sitä ohjaa teknologinen kehitys ja pääomaforma. Se, miten paljon tapahtuu kehitystä, joka vaikuttaa työn tuottavuuteen teknologian kautta, ja miten paljon pääomia kasautuu, joka koneistuksella auttaa työn tuottavuuden kasvua, koska se taloudellinen kasvu ja vaurauden kasvu, hän tulee kiistattaa sen työn tuottavuuden nousu. Ja silloin kysymme, mistä ihmeestä syntyy teknologista kehitystä, innovaatioita ja pääomakannan kasvua. Niin itse asiassa Stiglitzin argumentin voi kääntää päälaelle. Ja sanoi, että mitään katastrofaalisempaa taloudelliselle kasvulle ei ole kuin liian pitkälle tulojaon tasavertaistaminen, koska se merkitsee sitä, että yksittäisiä riskinottoon kykeneviä sijoittajia ei tule olemaan riittävästi. Vain maailmassa, jossa on riittävä tulonjaon haitarin leveys, on mahdollista ottaa riittävästi yrittäjäriskiä, joka tarkoittaa teknologista kehitystä ja pääoman akkumulaatiota. Eli jopa tältä osin, menemättä määrittelemään teille nyt, mikä on yhteiskunnallisesti optimaalinen tulonjako, haluan muistuttaa, että argumentit, jotka ovat Stiglitzin tapaisia, ovat triviaaleja ja itse asiassa perustuvat malliin, josta kaikki keskeiset elementit, jotka liittyvät taloudelliseen kasvukehitykseen pidemmällä aikavälillä, on poistettu. Taloudellinen kasvu, ikävä kyllä, seuraa jossain määrin epätasa-arvosta. Täysin tasa-arvoisessa ympäristössä taloudellinen kasvu kärsii siitä, että sen ympäristön riskinkantokyky on huomattavasti matalampi kuin epätasa-arvoisempi ympäristö. Tämä ei ole tarkoitettu poliittisesti epäkorrektiksi argumentiksi. Tämä on itse asiassa ihan puhdas taloustieteellinen johtopäätös,
jonka relevanssista voidaan sitten keskustella erikseen. Näin olen tavallaan yrittänyt kertoa tarinan siitä, miten minä ajattelen markkinataloudesta, miten minä ajattelen markkinoiden tehokkuudesta. Olen maininnut kolme pääasiallista vasta-argumenttia ja yrittänyt lyhyesti kertoa, miksi en anna niille erityisen paljon suurta painoa. Vaikka kaiken tämän olen tehnyt ja voin tehdä tämän vielä paljon pidemmänkin ja olen taas kirjoittamassa tai näissä kirjoittanut kirjan vähän näiltä teemoilta, katsotaan sitten valmistusta, koska niin voimakkain argumentti minun maailmassani on empiiriä. Siinä on itse asiassa hirveän vaikea ymmärtää, miksi, miten on mahdollista käydä niin kuin vakavaa keskustelua markkinoiden siunauksellisuudesta tai tehokkuudesta maailmassa, joka viimeisen 30-40 vuoden aikana on saanut nähdä, mitä markkinat tekevät ihmisten hyvinvoinnille ja myös niiden tasa-arvolle ja poliittisille vaikutuksille. Meille, jotka elimme jo maan kulttuurivallankumouksen aikana, tietenkin Kiina on se selkein ja elävin esimerkki siitä, mitä markkinatalous silloinkin, kun se on rajallinen, eikä missään muodon täydellisen tehokkuuden kriteeri. Silloinkin, kun siihen ei edes ole liitetty erityisen hyvin toimivaa demokraattista governancea, se voi sittenkin tuottaa uskomattoman määrän hyvinvointia. Keskimääräisen kiinalaisen perheen elintaso on noussut 25 vuodessa 10-kertaisesti. Sama pätee ehkä vähän pienemmillä multipeleillä useimmille muille maille, jotka ovat luopuneet suunnitelmataloudesta tai sen eri muodoista ja kehittäneet talouttaan markkinataloudelliseen suuntaan. Ja tämä ei ole ollenkaan ainoa argumentaatio. Me olemme 50 vuotta syytäneet kehitysapua Afrikkaan, josta ei ole ollut pienintäkään efektiä sen taloudellista tuotosta. Afrikan bruttokansantuote aggregaattina laski, Saharan eteläpuolisen Afrikan bruttokansantuote laski itse asiassa 1990-luvulla. Ja on noussut vasta yksityisen sijoittamisen ja markkinataloudellisen avautumisen myötä 2010-luvulle, tai siis 2000-luvulle siirryttäisiin. Eikä tässä kaikki. Me olemme nähneet, mitä maailma, joka ei hinnoittele hyödykkeitä, jotka eivät noin välittömästi kuulu omistuksen piiriin, saa aikaiseksi. Luonnon tuhoutuminen vanhan Neuvostoliiton alueella on niin käsittämätöntä luokkaa, josta jopa me täällä Suomessa joudumme kärsimään fosfaattikasojen kautta, joita tuolla Viron rannikolla tai Venäjän rannikolla vielä tänäkin päivänä on. Se, että me emme salli markkinatalouden säädellä allokaatiota, sillä on todella hirvittäviä vaikutuksia. Ihmisten hyvinvointiin, luontoresurssien käyttöön, itse asiassa koko elämän arvolla. Markkinatalous, kaikkine pienine vikoineenkin, pienine epätäydellisyyksine, on edelleen erittäin tehokas ja vertaansa vailla oleva talousjärjestelmä. Kiitos. Kiitos paljon, Liori Vaarus. Meillä on mahdollisuus ottaa tässä välissä kaksi yleisöä kommenttia lyhyttä puheenvuoroa. Kenelle tulee nopeasti halu tarkentaa? Kiitos. Mä olen Anders Tjelma ja kirjoitan Risto Tainion kanssa ja Taisto Kangaksen kanssa kirjan Good and Bad Bank Managementista. Ja nyt kun ollaan tuossa moottoritiellä, niin miksi Nordea on menestynyt niin hyvin viime 10 vuoden aikana? Ei se ole menestynyt niin. Se on se mummo, joka ojaa siellä. Se on vähän... No tietenkin finanssimarkkina, tämä moottoritieanalogia toimii kaikki yksinkertaisesti silloin, kun me vaan puhumme markkinasta, jossa on niin kuin erillisiä assetteja kaupan koko ajan, eikö totta eräänlaisen arvopaperimarkkinan osalta. En tiedä, tämän analogian tietenkin kysymyksen implikaatio on käytännössä se, että Nordea on johtanut pääsääntöisesti joukko idiootteja ja kuitenkin se on selviytynyt jotenkin hyvin eteenpäin, koska se on tällä moottoritiellä. Mä en oikein, mutta myöntäisin avoimesti, että jos mun pitää alkaa käydä läpi, miksi Nordea on menestynyt siedettävästi viimeisen 10 vuoden aikana, niin se on aika niin kuin pitkä selitys ja mä luulen, että se ei ole sitä, mitä sä tavoittelet.
Voitko spesifisoida, onko sinulla joku erikyinen asia, jota sinä niin ajat tässä takaa? Mä voin muuten lyhyesti vetää yhteen asioita, jotka mun mielestä on kontribuoinut sen menestykseen. Se, mitä mä ajan takaa, oli se, että mitä tulisi spontaanisesti sun suusta ulos. Se oli jännä kysymys meille. Mutta jatka mielellä. Lyhyesti sanon, jos se on silti mennyt suht koht hyvin, tai siedettävästi, kuten itse sanoit, että se on kasvanut todella paljon ja riskit luonnollisesti ovat kasvaneet, mutta tase on kasvanut ja niin poispäin. Riskit on tullut valtavasti alas viimeisen 5 vuoden aikana. No, näiden vuoden aikana. Mutta finanssimarkkinoilla ja pankkitoiminnassa ratkaisevaa on mielestäni aina oikeastaan kaksi asiaa. Nyt mä puhun käytännön liikejohdon enkä tieteen tekemisen niin näkökulmasta. Saatit modifioida niitä eri tavoin. Toinen on teknologisen kehityksen oikea arvio. Tämä on itse asiassa kysymys, joka on paljon helpommin selittää Nokia-ympäristössä, koska siellä teknologisen kehityksen virhearviointi on itse asiassa se pääsyy, että meni niin kuin meni. Ja toinen, niin kuin sitten on oikea riskitason valinta. Ja nämä kaksi asiaa minun mielessäni, ja nyt taas kerran kertomaan, mä puhun niin kuin käytännön liikkeenjohtajana, nämä on ne ratkaisut. Pankkitoiminnassa 1990-luvulla ja sen myöhemmässä vaiheessa yliarvostettiin, toisin kuin Nokialla, yliarvostettiin teknologisen muutoksen merkitystä. Ja se johti siihen, että monet kilpailijat ylipanosti teknologiaan ja sellaisiin tuotteisiin, jotka olivat teknologian niin kuin ääripäissä, niin kuin sanoisinko keihäkärkituotteita. Ja ne on osoittautunut harvoin katastrofaalisiksi satsauksiksi, mutta toisaalta ei erityisen kannattaviksi sellaisiksi. Itse asiassa pankkitoiminta on teknologisesti aika hitaasti kehittyvää. Sillä on ratkaisevaa, että sä arvioit sen teknologisen kehityksen oikein, etkä tee ylisuuria yrityksiä teknologisiin harppauksiin, jotka voivat olla katastrofaalisia. Voin pienenä esimerkkinä tätä lähiympäristössä sanoa, että esimerkiksi Dansken haltuunotto Sampo-pankista on tavallaan esimerkki siitä, että halutaan harpata johonkin, joka luulee, että luullaan olevan parempi teknologia, joka kolapsaa. Mä myönnän, että se on pieni eikä hirveän hyvä esimerkki tästä, mutta se on ehkä tutuin. Toinen niin kuin aspekti, oikea riskitason valinta, on vähintään yhtä tärkeää. Finanssimarkkinat, niin kuin yleensä tehokkaat markkinat, on ominaista niin kuin eräänlainen syklisyys. Riskin hinta vaihtelee ja riskin odotettavissa oleva tuotto, joka on käytännössä siis sen hinta, vaihtelee siis. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että jos sä virhearvioit tämän niin kuin sun syklisen position ja sen riskin attraktiivisuuden, niin se voi tehdä erittäin suuria virheitä. Minä, toisin kuin ehkä minut mielletään julkisesti, mä olen äärimmäisen riskivarovainen henkilö. Ja mä kaikkialla, missä olen toiminut johdollisissa tehtävissä, joko toimitusjohtajana tai hallituksen puheenjohtajana, minulla on ominaista se, että mä vedän alas riskitasoa. Koska minun kokemukseni pohjalta, jossa finanssikriisistä löytyy valtava määrä esimerkkejä, on se, että pankin johtamisessa näillä ihmisillä, jotka sinne varsinkin hyvinä aikoina nousee, niillä on taipumus aliarvioida riskiä, niillä on taipumus yliarvioida sen riskille saatava tuotto, ja se johtaa usein katastrofiin. Joten tässä on nämä kanssa. Oikea teknologia taso, oikea riski. Ja vielä toinen kysymys. Jorma Aara, kiitos esityölle. Viitattiin luottoretiehen. Autokouluhan on, eikö se ole hintamekanismi? Puhutaan tämmöistä social ladder konseptista. Eli opiskelun kautta ihminen voi nostaa itsensä aika vaatimattomistakin oloista eteenpäin tulakseen itse toimia tulevaksi. Ja se jopa kansakunnan kaapin päällä aikanaan seisovaksi. Mutta eikö se ole hyvä, että tämä ladder on mahdollisimman maksuton? Tarkoitan täällä koulutusta, jotta niitä pylväitä, tai niitä tikapuita askelmia olisi mahdollisimman paljon, jotta voisi päästä mahdollisimman korkealle. Päävastaus on kyllä. Varsinkin sen tikapuun alapäässä on täysin ilmeistä, että on voimakas ulkoisefekti. Siihen voi panna usein sekä ulkoisefektiargumentin, että yksinkertaisesti se, että 7-vuotiaat lapset eivät kenenkään meidän oikeustajun mukaan ovat olleet niin kuin täysin valintakykyisiä ja näin päin pois. Ja tämä tarkoittaa sitä, että se on ihan selvää, että sun pitää niin kuin subventoida, on yhteiskunnallinen ja talouden intressi subventoida heidän etenemistään näillä portaleilla. Mutta sitten tietenkin alkaa tulla kiinnostavampi
niin kuin tilanne, kun sä etenet niitä portaita ylös, koska maksuttomuus synnyttää koko ajan myös lieveilmiöitä. Se yksinkertaisesti sanottuna se tuottaa ylikulutusta. Ja meillä on loistava määrä esimerkkejä siitä, josta mainitsen vain 50 vuotta täyttäneet naiset, jotka kirjoittaa väitöskirjoja. Tämä on poliittisesti erittäin korrektia, mutta mä haluan muistuttaa, että se, että tekee tätä yhteiskunnan varoilla, niin voisi ainakin kysyä itseltään. Tai miehiä, jotka kirjoittaa toista väitöskirjaansa korkeassa jäljessä. Minä ajattelin ystävästi, että haltäviä itseltään, joka niin kuin muista kysellä. Mutta tämä ei ole se suuri probleema, vaan se suuri probleema on kysyä itseltään, koska tässä on tämä lieveilmiö, löytyisikö hän joku tehokkaampi mekanismi kuin täysin maksuttomuus. Ja minä satun uskomaan, ja nyt mä en voi niin kauan, mä satun uskomaan, että yhdistelmä maksullisuudesta suurilla niin kuin säätiöpohjaisilla tai siihen rinnastettavilla olevilla apurahoilla on tehokkain mahdollinen mekanismi. Ja mun yhteenpiirin argumentti on amerikkalainen yliopisto, koska ne, jotka luulevat, että Yhdysvalloissa lahjakkuuksia menetetään koulujärjestelmässä, eivät tiedä yhtään mitään Yhdysvalloista. Jos olet siellä opettanut ja työskennellyt, sä tiedät, että kovimpia kilpailuja yliopistojen välillä on saada ne lahjakkaat opiskelijat täysin riippumatta niiden taloudellisista lähtökohdista. Ja tätä varten laskutetaan vähän typerämpiä, mutta varakkaita opiskelijoita oikein kunnolla, niin että niitä rahoja olisi, joilla voidaan rahoittaa näiden briljanttia, mutta vähäväräisten ihmisten opiskelua. Eli sä ymmärrät, että siellä on toinenkin ratkaisu olemassa, joka ei ole mitenkään sinun argumenttisi vastaan. Se on ihan selvää, että koulutusta voi subventoida, mutta mikä on tehokkain subventointimekanismi? Tuulin nuori saa 2 vuotta siellä asunut. Juu, en väittänyt, että sinä tiedät sitä. Kiitos paljon. Jatketaan tämän teemasta keskustelua, mutta tässä vaiheessa pyydän filosofian ja valtiotieteen tohtoria talousta hieman puhumaan. Markkinoiden tehokkuudesta. Lausun kiitokset mielenkiintoisesta esitelmästä. Lausun kiitokset myös siitä, että tänne kutsuttiin puhumaan. Olen näistä tähänastisista puhujista vähiten arvovaltainen ja dosentuurikin on väärällä alalla. Tohtorin tutkinto sentään oikealla. Eli taloustieteen dosenttina pitää jättää pois. Hauska, että tulitte tänne puhumaan ja vielä aiheesta, jota olin itse... Saa hirveän mielen sinuttella. Anteeksi? Saa hirveän mielen sinuttella. Hauska, että suostuit puhumaan vielä aiheesta, jonka minä olin valinnut. Tähän aiheen valintaan mua innoitti, kun luin tätä mielenkiintoista kirjaa ja siellä luki suunnilleen näin, että elämme maailmassa, jossa hyödyke- ja rahoitusmarkkinat ovat tehokkaat, mutta työmarkkinat tehottomat. Ja mun alkuperäinen juoni tähän esitelmään oli se, että mä puhun näistä hyödyke- ja rahoitusmarkkinoiden tehokkuudesta. Ajattelin, että työmarkkinoista ei ole järkevää keskustella, koska siinä meitä oikeastaan erottaa vain tämä arvostelma. Minäkin uskon, että maailman kehittyneissä maissa työmarkkinat ovat tehottomat tehokkuuden taloustieteellisen määritelmän mielessä. Meitä erottaa vain se, että minun käsitykseni mukaan yhteiskunta, jossa ne olisivat tehokkaat taloustieteellisen määritelmän mielessä, ei olisi hyvä yhteiskunta. Mutta mielenkiintoisempaa olisi puhua hyödyke- ja rahoitusmarkkinoista. Ja nyt mä huomasin, että tästä puheenvuorosta, tai tätä valmistelussa huomasin, että näinkin siitä tulee turhan pitkä. Nyt te kuuntelette vaan, kuulette sitten vaan puolet siitä, mitä mä aioin sanoa. Eli tämä on nyt se rahoitusmarkkinoiden tehokkuus. Hyödykemarkkinoista ei sanota mitään. Eli mun ideani on nyt se, että mä käyn läpi tämän standardin määritelmän rahoitusmarkkinoiden tehokkuudella, sellaisena kuin se kirjallisuudessa on, ja sitten ryhdyn miettimään, että mitä politiikka-johtopäätöksiä tästä voidaan tehdä. Tämä määritelmä, johon myös Björn Wahlroosin kirjassa viitataan, se on lyhykäisyydessään tämmöinen. Rahoitusmarkkinat toimivat tehokkaasti, että arvopapereiden hintoihin heijastuu kaikki käytettävissä oleva informaatio. Tämä Eugen Faman kuuluisa artikkeli, jossa tämä sanotaan, siellä se menee näin. Marketing which prices always fully reflect available information is called efficient. Ja tässä nyt on 2 tulkinnanvaraista käsitettä. Mitkä nyt oikeastaan on käytettävää tietoa ja mitä se nyt oikeastaan tarkoittaa, että informaatio heijastuu arvopapereiden hintoihin? Esimerkiksi mikä on käytettävissä? No, jos on puhe osakkeista, niin käytettävissä on varmaankin osakkeiden nykyiset ja entiset hinnat. Mutta sitten onko käytettävissä myös julkisuudessa esitetty tiedot
yritysten tilasta? Onko käytettävissä myös esimerkiksi johdon sisäpiiritieto yrityksestä? Tämä on tulkinnanvaraista. Ja kun käytännössä yritetään osoittaa markkinoita tehottomaksi tai tehottomaksi, niin nämä perustelut on tällaisia ikään kuin epäsuoria, että yritetään löytää niitä tehottomuuksia ja sitten todetaan, että ne löydettiin tai että niitä ei löytynyt. Ja jos niitä ei löytynyt sinnikkäästä yrityksestä huolimatta, niin sitten ne päätellään, markkinat päätellään tämän määritelmän mielessä tehokkaaksi. Mennäkseni tähän havainnolliseen moottoritieanalogiaan, niin yksinkertaisin tapa löytää näitä tehottomuuksia olisi tietysti se, että jos me kuvitellaan, että samalla arvopaperilla, vaikka samalla osakkeella olisi samanaikaisesti markkinoilla kaksi eri hintaa. Ja silloin me voitaisiin heti sanoa, että tämän määritelmän mielessä markkinat toimivat tehottomaksi, koska eihän ne molemmat voi nyt olla oikeita hintoja. Joko noin toiset tyypit maksaa liikaa tai noin toiset tyypit maksaa liian vähän. Tämä vastaisi nyt hyvin pitkälle tätä moottoritieanalogiaa, että markkinatalous on semmoinen, että siellä ei voi olla kahta kaistaa, joka toinen vetää paremmin kuin toinen. Että totta kai markkinataloudessa osakkeella on kullakin ajan hetkellä tosiaankin vain yksi hinta, eikä monta eri. Ja käytännössä, kun yritetään löytää näitä tehottomuuksia ja sitten löydetään tai sitten ei löydetä, niin nämä argumentit ovat tällaisia tilastollisia. Meillä on riittävästi dataa joidenkin arvopapereiden historiallisesta kehityksestä ja sitten me siltä pohjalta, datan pohjalta pyrimme löytämään, osoittamaan, että tämä tilastollinen aineisto pitkällä tähtäimellä osoittaa, että markkinat ovat olleet tehottomat. Mainitsen kaksi tavanomaisinta esimerkkiä. Yksi on nämä niin sanotut anomaliat vaikkapa osakkeiden hinnoissa. Näissä anomalioissa on nyt kyse siitä, että jos löydetään korrelaatioita vaikkapa osakkeiden hintojen ja joku täysin irrelevantin asian kanssa, niin sitten voidaan sanoa, että markkinat ovat olleet tehottomat. Esimerkiksi on ollut tutkimuksia, joissa väitetään, että yleisesti ottaen arvopaperien hinnat keskimäärin useammin nousee aurinkoisina päivinä ja laskee sateisina. Ja tässä, jos joku tämä nyt sitten toteaa, niin sitten se voi sanoa, että okei, tosiaan se, että sataako vai paistaako, on irrelevanttia tietoa. Jos se vaikuttaa osakkeen hintaan, niin silloin se määräytyy jostakin muusta se hinta kuin osittain jostakin muusta kuin relevantista informaatiosta. Ja tämä on tämmöinen tilastollinen perustelu sille, että markkinat olisivat tehottomia. Toinen tapa on se, mistä käytetään nimitystä beating the market. On olemassa tutkijoita, jotka pyrkivät esittämään tällaisia sijoitusstrategioita, jotka riittävän pitkällä tähtäimellä tuottaa tilastollisesti keskimäärin enemmän kuin mitä muut sijoittajat keskimäärin saa. Ja tässä jutussa se logiikka on nyt sitten tietysti se, että okei, sijoittajat ovat siellä markkinoilla ansaitakseen rahaa. Nyt jos jollakulla tyypillä on sijoitusstrategia, että se säännöllisesti, ei vaan sattumalta, vaan säännönmukaisesti tienaa pikkasen enemmän kuin muut, me voimme todeta, että suhteessa tähän tavoitteeseen ne muut sijoittajat maksoivat niistä arvopapereista ikään kuin liian vähän, jos ne olisivat juuri sillä hetkellä ostaneet juuri ne paperit, jotka tämä ylivoimainen tyyppi osti, kuin hän ne osti, niin niistä olisi kannattanut suostua maksamaan enemmän, ja siksi se hinta oli väärä, ja tämä on markkinoiden tehottomuutta. Pistin tuohon tuollaisen kuvan tuollaiselta nettisivulta, ranskalaisen Didier Sornetten johtaman tutkimusryhmän nettisivulta. He väittävät löytäneensä tehottomuutta juuri tässä tämmöisessä mielessä. Ne on niinku matemaattisia fyysikoita, jotka on omasta mielestään kehittäneet algoritmin, jos on tämä idea, että he pystyvät omasta mielestään ennakoimaan osakkeiden hinnoissa syntyviä kuplia ja että he pystyvät ikään kuin ennustamaan, että tuon yrityksen osakkeen hinnassa on kupla, kohta se romahtaa. Ne omasta mielestään pystyy ennustamaan, milloin se romahtaa. Ja jos tämä niiden systeemi toimii, niin tietysti pystyy tienaamaan enemmän kuin muut sijoittajat, koska ne pystyvät ostamaan niitä osakkeita halvalla ja myymään kalliin. Ja jos tämä systeemi oikeasti toimii, niin silloin tämä on osoitus tehottomuudesta tässä ekonomistin mielessä. No näillä menetelmillä löytyvät tehottomuudet on yleensä pieniä. Ja siihen on aika ilmeisiä syitä, miksi ne on väistämättä pieniä. Ajatelkaa tämän sveitsiläisen tutkimusryhmän menetelmää. No jos tämä niiden juttu oikeasti nyt toimii käytännössä,
oikeasti, siis pysyvästi, eikä vaan hyvällä onnella, tienaa paremmin kuin muut sijoittajat, niin kun ne muut sijoittajat kuitenkin ovat siellä markkinoilla voittoa tehdäkseen, niin kun tämä, nämä tutkimustulokset leviää, niin sehän toki muuttaa niiden muiden sijoittajien käyttäytymistä, kun ne muutkin nyt uskovat ennakoivansa ne Googlatten, Didier Sornetten joukkueen tavalla, ja näin se tehottomuus häviää. Eli tällaisilla tilastollisilla menetelmillä, siitä me tietysti olemme samaa mieltä, moottoritieanalogia on oikea, näillä menetelmillä löytyvät tehottomuudet ovat yleensä pieniä, mutta kaikkea relevantin informaation huomiotta jättämistä ei voi havaita edellä mainituilla menetelmillä. Tämä kuva tässä näin esittää tuota eri Euroopan maiden valtion velkakirjojen korkoa viime vuosikymmeninä. Nämä luvut tässä on vuosia. Pystyakselilla menee korot. Toi musta viiva tuolla alhaalla, se on Saksa. Jos me ajatellaan, että sijoittajat ovat uskoneet, että Saksalle rahan lainaaminen on käytännöllisesti katsoen luotettava sijoitus, on käytännössä katsoen varmaa, että jos lainaat rahaa Saksan liittotasavallalle, niin saa rahas takaisin. Niin me voimme ajatella, että se on nyt se mitta sille, että kuinka isoa korkoa sijoittajat haluavat varmalle sijoitukselle, sijoitukselle, joka, josta varmasti saa rahansa takaisin. Tuo punainen viiva tuolla, joka seikkailee tuolla omassa ylhäisessä yksinäisyydessään, se on Kreikka. Ja nyt näiden ero, sen empiirinen tai sen käytännöllinen tulkinta on nyt se, että se on siis se isompi, se korkoero, että kuinka paljon enemmän korkoa Kreikka joutuu maksamaan kuin Saksa. Ja miksi se korko on isompi? Se kuvaa nyt sitä, että sijoittajat epäilevät, että ehkä rahaa ei saa takaisin. Se on ikään kuin riskipreemio. Se on se hinta, joka maksetaan siitä riskistä, että nyt kun lainaat tommoselle vähemmän luotettavalle velalliselle, ehkä saa rahoja takaisin. Ja tästä kuvasta me nyt näemme, että täällä se ennen euroaikaa se preemio on hyvin iso. Tämä kuvaa siis sitä, kuinka todennäköisenä sijoittajat piti sitä, että Kreikka ei maksa velkoja takaisin. Sitten täällä on pitkä jakso, että nämä käyrät on melkein päällekkäin. Riskipreemio on jokseenkin olematon. Sitten täällä se hyppää taivaassa. Ja nyt kun tätä kuvaa me katsomme, niin me varmaankin haluaisimme nyt sanoa, että nämä sijoittajat, ne ei ole olemassa jotakin relevanttia informaatiota, jonka he ovat jättäneet huomiota. Koska kuitenkin tuossa euroaikanakin tämä taloudellinen realiteetti, että Kreikan velka oli yli 100% BKT:stä, se oli tiedossa, millä hemetillä se Kreikka on sen velkansa maksanut. Ja myös tämä poliittinen realiteetti, että ei Euroopassa ole sellaista solidaarisuutta, että jos Kreikka ei pysty maksamaan velkoja, niin joku muu niin sen puolesta maksaisi. Jos tätä hommaa järkevästi ajatellaan, niin tämä tieto, se että on vakavasti otettava vaara, että kun lainaat rahas Kreikalle, niin tämä rahoja ei tule koskaan takaisin, se tieto on ollut olemassa. Mutta se ei tietenkään näy näissä tilastollisissa mittauksissa, eipä tietenkään, kun nehän koskee tämmöisiä niin kuin tilastollisesti keskimääräisiä hölmöjä sijoituksia niin sanoakseni. Ne paljastaisi sen, että jos pitkissä aikasarjoissa keskimäärin sijoittajat jotenkin toimisivat tehottomasti, niin niissä mittauksissa se näkyisi, mutta tämä ei ole nyt sellaista tehottomuutta, joka niissä näkyy. Eli nyt vielä sama kiteytyksenä, jos kaikki sijoittajat ja markkinoiden tehokkuutta tutkivat ekonomistit heidän joukossaan, jättävät huomiotta samat käytettävissä olevat tiedot, tehottomuus ei näy anomaliana eikä tarjoa kenellekään mahdollisuutta poikkeuksellisen suuriin voittoihin, se ei näy näissä tilastollisissa mittauksissa. Ja juuri näin esimerkiksi vuoden 2008 finanssikriisissä näyttäisi käyneen. Eli ennen subprime-pohjaisten arvopaperien aiheuttamaa kriisiä oli varsin ilmeisiä syitä ajatella, että tämä homma leviää käsiin, mutta kuten tässä Alan Greenspan, Yhdysvaltain keskuspankin entinen pääjohtaja toteaa, niin hän ei tätä siitä huolimatta nähnyt etukineen. Ja tämä ilmiö, tällaiset tapahtumat, nämä eivät siis nyt ole
näissä tilastollisissa mittauksissa mitattavia tehottomuuden muotoja. No miksi? Siksi, että meillä pitäisi olla joku otos, ja eurokriisi on toki ainutkertainen tapahtuma. Ei meillä koskaan tule olemaan 1, 2, 3 ja 100 eurokriisiä, koska jos jotkut muut valtiot vielä pistää pystyy vastaavan valuuttaliiton, niin ne tekee sen varmaan fiksummin. Sitä otosta ei koskaan tule. Ja varmaan tämä subprime-kriisikin oli ainutkertainen tapahtuma. Okei. Sitten mulla oli vielä suunnitelma käydä läpi vuoden 2008 finanssikriisiä. Siitä oli mielenkiintoinen analyysi tässä Björn Wahlroosin kirjassa mun mielestäni. Ja mä oon nyt pikkasen niin kuin jäsentänyt tätä, näitä tapahtumia käyttäen apuna sitä Wahlroosin hyödyllistä kirjaa. Mutta voidakseni tehdä tämän, mä aion nyt hyvin lyhyesti kerrata nämä historialliset tapahtumat tässä kriisissä. Tähän on toki useimmille varmasti medioista tuttu asia, mutta mä yritän nyt esittää asiani lyhyesti ja sanoa siis lyhyesti, että mistä tässä finanssikriisissä oli kyse. Se siis lähti arvopaperistetuista subprime-luotoista. No mitä on subprime-luotot ja mitä on arvopaperista? No subprime-luotot olivat Yhdysvalloissa myönnettyjä asuntoluottoja, joita myönnettiin sellaisille luottoasiakkaille, joiden luottokelpoisuus oli heikentynyt ja joista täytyy vastaavasti maksaa korkeampi korko. Ja mitä nyt sitten arvopaperistaminen on? No me parhaiten voimme nyt ymmärtää, että varmaan rinnastamalla meidän tavalliset asuntoluotot vaikka täällä Suomessa ja sitten nämä subprime-arvopaperit. Tämä me kaikki ymmärretään, tässä ei tajuta mitään taloustieteistä, että jos Matti Meikäläinen ottaa meillä Suomessa asuntolainan pankista, niin se miten tämä systeemi käytännössä pyörii on, että se kuukausittain maksaa lyhennyksen ja koron ja ne menee pankkiin, joka on myöntänyt sen luoton. Ja jos asetelma olisi se, että sillä olisi arvopaperistettu luotto, eli jos John Smithillä on asuntoluotto, joka on arvopaperistettu, niin nyt se systeemi pyörii näin. John Smith maksaa kuukausittain lyhennystä ja korkoa semmoiseen pooliin. Voitte kuvitella, että sinne tulee nyt kuukausittain iso kasa rahaa. Siinä on mukana John Smithin asuntoluotto plus sitten suuri joukko muiden ihmisten asuntoluottoja, jotka asuvat aivan eri puolilla Yhdysvaltoja. Ja näin saadaan iso kasa rahaa. Sitten toisella puolella on arvopaperit ja sitten monimutkaisten sääntöjen mukaan me jaetaan nämä rahat arvopaperien omistajien kesken. Ja se jutun juoni oli nyt se, että tämä matematiikka, jolle ne rahat jaettiin, se oli erittäin kehittynyttä ja erittäin monimutkaista. Ja näin uskottiin, että se matemaattinen teoria toimii niin hyvin, että vaikka se John Smithin asuntoluotto, siis nyt se John Smithhän on vähemmän luottokelpoinen henkilö kuin sillä on subprime-luotto, niin vaikka se onkin varsin epäluotettavaa, että maksaako hän luottonsa takaisin, niin kuitenkin näillä arvopapereilla on erittäin luotettavasti ennakoitavissa oleva tuotto, koska se systeemi, että miten ne rahat jaetaan, on niin kehittynyt. No näitä levisi ympäri maailmaa, Yhdysvalloista, ja sitten kun huomattiin, että ne on arvottomia, niin ruhkesi vuoden 2008 kriisi. No mä oon tosiaan Björn Wahlroosin esitys tästä kriisistä on musta oikein hyvä ja valaiseva, ja mä oon poiminut sieltä vain muutaman näkökohdan. Tää ei ole mikään suora lainaus, mutta siellä painotetaan tätä Yhdysvaltain liittovaltion roolia tässä kriisissä. No, näinhän se on, että tämä julkisen sektorin rooli tässä näissä tapahtumissa, se on jotakin, mitä vasemmistolaiset henkilöt aina vähättelee ja oikeistolaiset henkilöt aina korostaa, ja Wahlroosin esityksessä sitä tietenkin korostetaan. No, joka tapauksessa on tärkeä asia ja se pitää tässä nyt mainita. Ja mikä se julkisen sektorin rooli näissä tapahtumissa nyt sitten tarkkaan ottaen oli? No, Jenkeissä on tämmöisiä valtion subventoimia yrityksiä, Fannie Mae ja Freddie Mac. Ja ne tekee just tätä arvopaperistamista. Ne ostaa asuntoluottoja. Ja sitten muodostaa niitä arvopapereita ja myy niitä ihmisille. Ja tässä Jenkeissä ennen tätä kriisiä oli semmoinen poliittinen kehitys, että poliittisista syistä liittovaltio vaati näitä yrityksiä rupeamaan valitsemaan
niiksi muotoikseen, joita se niin kun ottaa käsittelyynsä, niin nimenomaisesti näitä heikentyneesti luottokelpoisten asiakkaiden luottoja. Eli tällä tehtiin niin kuin sosiaalipolitiikkaa. Sellaiset ihmiset, jotka ei muuten saisi reilusti markkinoilta asuntolainaa, niin sit Fannie Mae ja Freddie Mac tuki niitä sillä tavalla, että niiden asuntoluotot ostettiin ja arvopaperistettiin. Ja siitähän tietysti olen ihan samaa mieltä kuin edellinen puhuja kirjassaan, että tällainen politiikkahan nyt on ihan idioottimaista, mutta on tällaista tavanomaista amerikkalaista niin kuin markkinauskoisuutta, että ajatellaan, että markkinoilla on joku taikavoima ratkaista ongelmat, joihin julkinen sektori ei pysty, että meillä Pohjoismaissa tällaisia asioita hoidetaan tietysti sillä, että no, jos on tarkoitus, että asuntoja saadaan niille ihmisille, joilla ei ole varaa maksaa asumisestaan, niin sitten paremmin toimeen tulevat ihmiset maksavat veroja ja sitten hoidetaan näille ihmisille vuokra-asuntoja tietenkin, eikä omistusasuntoja niillä rahoilla. Mutta Amerikassa ajateltiin, että olisi jotenkin järkevämpää, että markkinaehtoisesti ruvetaan antamaan asuntolainoja henkilöille, joilla ei ole varaa maksaa asuntolainoja. Minä olen siitä tietysti samaa mieltä, että tässä ei ole päätä eikä häntää. Ja sekin on totta, että tämä on siis bisnesmalli, jonka julkisen sektorin subventoimat yritykset aloittivat. Sitten tähän tuli mukaan yksityisiä toimijoita. Kun yksityisiä toimijoita tuli mukaan, niin niiden luottoasiakkaiden taso laski entisestään. Tämä koko bisnes paisui. Ja näiden yksityisten toimijoiden johdosta tässä nyt sitten kävi niin, että tästä kriisistä tämä ei enää ollutkaan mikään jenkkien sisäinen ongelma, vaan niitä subprime-luottoja löytyy joka puolelta maailmaa ja ne aiheuttivat globaalin pankkikriisin. Tässä myös me voimme sanoa, että julkinen sektori on tähän syyllinen, jos me ajattelemme tosiaan näin, että julkinen sektori aloitti sen ja sitten yksityiset yritykset jäljittelivät tätä julkisen sektorin aloittamaa järjetöntä bisnesmallia. Mä en siis kiistä tätä historian tulkintaa, mutta mä muotoilen sen toisin. Mä kirjoittaisin näin. Rahoitusmarkkinoilla yhden toimijan muiden kuin taloudellisten syiden motivoima, ilmeisen kannattamaton bisnesmalli levisi toisten toimijoiden keskuuteen katastrofaalisiin seurauksiin. Mä muotoilen tämän tällä tavalla siksi, että mä en täysin ymmärrä tässä oikeistolaisessa kuvauksessa tästä tapahtumasta sitä, että mikä se on se valtion taikavoima. Jos tosiaan on niin, että valtiolla on tämmöinen kyky, että valtion subventoima yritys tekee markkinoilla jotain täysin päätöntä, niin sen jälkeen yksityiset yritykset jäljittelevät sitä kuin sopulilauma, niin miksi sitten yksityiset yritykset ei pystyisi tähän, että eikö meidän pitäisi nyt sitten päätellä, että rahoitusmarkkinat siis nyt sitten ovat näköjään sellaiset markkinat, että jos yksi toimija rupeaa muista kuin taloudellisista syistä tekemään jotain täysin päätöntä, niin saattaa käydä niin, että kaikki muut tekee sitä samaa. Okei. Yksi tärkeä näkökohta tuossa Björn Wahlroosin kirjassa oli painotus tälle rahoitusmarkkinoilla vallinneelle luottamukselle. Tämä on suora lainaus. Vuoden 2008 alkusyksystä maailman rahoitusjärjestelmän todellisena ongelmana eivät olleet subprime-velkakirjat, vaan luottamus. Pankithan ovat, isot pankit, jotka uhkasivat silloin kaatua, nehän ovat osakeyhtiöitä. Ja niillä oli toki tasoissaan näitä subprime-velkakirjoja ja muitakin arvottomiksi osoittautuneita arvopapereita, joista annetaan joka yksityiskohtainen kuvaus siellä Björn Wahlroosin kirjassa. Mutta totta, eihän se yleensä näin ole, että jos osakeyhtiöllä on taseissaan suuri joukko kaikkia omaisuutta ja sitten osa niistä osoittautuu arvottomaksi, niin eihän se nyt yleensä niin ole, että se osakeyhtiö siitä heti konkurssiin menee. Osakeyhtiöllähän on osakepääomaa ja se mitä käytännössä yleensä tapahtuu, että vaan se tase merkitään pienemmäksi ja merkitään osakepääoman arvo pienemmäksi. Ja se mitä tämä suomeksi sanottuna tarkoittaa, että nyt niiden omistajien arvo sitten pienenee vastaavalla rahalla. Ongelma tulee vasta sitten, kun se omistusten arvon pieneneminen on isompi kuin se osakepääoma. Ja jos mä tulkitsen Björn Wahlroosin käsitystä oikein, niin hänen minun arviota nyt paljon pätevämpi arvio on nyt sitten se, että tosiaan ne rahat olisivat viittäneet, jos luottamus ei olisi markkinoilla mennyt. Eli se luottamuksen menetys tarkoittaa nyt sitä, että
että syntyy tämmöinen markkinoilla yleinen pelko, että pankkijärjestelmä romahtaa tai teki pankeista haluttomia lainaamaan toiselle rahaa. Jos te kuvittelette, että on pankki, jonka kaikki uskovat kohta romahtavan, niin tästä on ehkä se seuraus, että osakkeen omistajat yrittää pikavauhtia myydä osakkeensa, osakkeiden hinnat laskee, osakkeen pienenee. Kukaan ei suostu lainaamaan sille pankille rahaa, koska kaikki pelkää sen kaatuvan. Ja tästä kohta voi olla se seuraus, että se oikeastikin kaatuu. Tämä on ikään kuin itseään toteuttava ennus. Ja silloin pelättiin, että tällainen kehitys tapahtuisi globaalisti. Joten se, jos se todellinen ongelma oli tosiaankin vain luottamus, niin ehkä voimme muotoilla sen ajatuksen näin. Vuonna 2008 globaalia pankkijärjestelmää uhkasi romahdus, vaikka pankkien realisoituneet tappiot eivät olleet niin suuria, että ne olisivat riittäneet aiheuttamaan romahduksen. Eli tämä nyt osoittaa sen, että pankkien rahoitussektori näyttäisikin toimivan niin, että jos sattuu jotain tällaista ikävää, vaikka se ei oikeasti ole niin suuri katastrofi, että se sen systeemin romahduttaisi, niin vaan tämä pelko siitä romahduksesta saattaa oikeastikin aiheuttaa sen romahduksen. Ja poimin sieltä kirjasta vielä yhden sitaatin. Virheellinen mallinnus sekä uusien markkinoiden tai liiketoimintojen kehittymiseen liittyvä innokkuus kehittyvät yhdessä myrkyllisen sopan. No, tämä on niin hyvä lause, että mä en yritä muotoilla sitä uudestaan, niin mä en osaa sanoa sitä. Olen samaa mieltä. Se virheellinen mallinnus on nyt esimerkiksi vaikka niitä subprime-luottojen taustalla olevia mutkikkaita. Ja nyt tulee se jutun juju tässä esitelmässä, ja se on nyt se, että kaikki nämä asiat tapahtuivat siitä huolimatta, että tässä ekonomistin mitattavissa olevassa mielessä koko ajan finanssimarkkinat toimivat tehokkaasti. Näitä voi käydä sitä huolimatta, että finanssimarkkinat toimivat tehokkaasti. Ja nyt me voimme sitten kysyä, että mitä rahoitusmarkkinoiden tehokkuudesta seuraa ja mitä ei. Ja mä yritin selittää, että mitä se mitattava rahoitusmarkkinoiden tehokkuus on. Ja tämässä mitattavassa mielessä me siis elämme maailmassa, jossa rahoitusmarkkinat toimivat kohtalaisen tehokkaasti. Siinä mielessä siis tehokkaasti, että millään arvopaperilla ei ole kahta eri hintaa. Ei ole vaihtoehtoisia sijoitusstrategioita, joilla jotenkin systemaattisesti pystyisi tienaamaan paremmin kuin toiset. Ja nämä anomaliat on varsin pieniä. Tässä mielessä elämme maailmassa, jossa rahoitusmarkkinat toimivat kohtalaisen tehokkaasti, jos tehokkuuden käsite määritellään riittävän ahtaasti. Mutta yleisintyvä tehokkuuden käsite ei vastaa sitä, mitä muut kuin ekonomistit tehokkuudella tarkoittavat. Ja mun käsitykseni mukaan tämä argumentti, että valtion rahoitusmarkkinat toimivat jo nyt tehokkaasti ja niiden toimintaan ei siksi ole syytä valtion enempää puuttua, kun tämä esitetään tavallisille pulliaiselle tai jopa poliitikoille, niin tässä niin kuin hyödynnetään asioiden monimerkityksellisyyttä. Tieteenkielessä käsitteet ovat täsmällisiä, esimerkiksi taloustiede on eksakti tiede ja taloustieteessä sanalla tehokkuus on täsmällinen määritelmä. Ja arkikielen sana tehokkuus on epätäsmällinen. Meistä jokainen tarkoittaa tehokkuudella vähän eri asiaa, eikä ne kaksi tietenkään voi samaa tarkoittaa. Kielen täytyy tarkoittaa eri asiaa, mutta ongelmaksi tämä tulee sitten vasta, kun tätä ekonomistin tehokkuuden käsitettä käytetään sellaisessa vähän niin kuin propagandistisessa mielessä, että rahoitusmarkkinat ovat jo nyt tehokkaasti, niiden toimintaan ei kannata puuttua sen enempää, koska nyt se tavallinen pulliainen tai jopa poliitikko, joka kuulee tämän lauseen, ei tajua, että se sana tehokas ei tarkoita sitä arkikielen sanaa tehokas, joka hänellä on mielessä. Ja sitten vielä yksi lause. Se, että vuoden 2008 finanssikriisi oli mahdollinen tehokkuudesta huolimatta, on perustellut sääntelyn lisäämisellä, kuten esimerkiksi myrkyllisen sopan keittäneiden sijoitustuotteiden kielellä. No niin, lopetan tähän. Kiitos. Kiitos paljon, Jukka. Mä oletan, että tässä on ensimmäinen vuoro. Jorma Aurus. Sulla oli kolme tai neljä tuossa lopussa ihan hyvin konkreettisia asioita, jotka mä oikeastaan miellytin suoraan vastaan. Hyvä. Sä kysyt, mikä on valtion taikavoima, eikö niin, millälaista? No, sä kuvasit oikeastaan vain puolta mun argumenttia, ja sekään ei ole ehkä painoarvoltaan ensin puolta. Valtiolla on kaksi painovoimaa tässä. Ensimmäinen, joka on se, että Yhdysvaltain
Kongressi ja senaatti, kongressi sääti vuonna 77 Community Reinvestment Actin. Ja Community Reinvestment Act kielsi pankeilta luotonannon eväämisen tietyiltä kaupungin osa-alueelta, jossa asui hyvin paljon vähäväkisiä ihmisiä, sitä kutsuttiin redliningiksi. Eli valtion säätelyllä käytännössä jossain määrin pakotettiin pankkijärjestelmää luotonantoon näille alueille. Ja mä vaan totean, tämän painoarvosta voidaan riidellä ja keskustella, mutta se on niin osa vastaus sun kysymykseesi. Toinen asia, joka on Suomessa relevantti, on se, että kun julkinen toimija, valtio, kunta tai jotain muuta, tulee merkittävällä painoarvolla jollekin markkinoille, tyyliin Fannie Mae ja Freddie Mac täällä, niin se vääristää hintoja. Siitä olemme varmaankin suunnilleen yhtä mieltä. Ja nyt se on se, että tehokkailla markkinoilla tai suunnilleen kohtalaisen tehokkailla markkinoilla, itse asiassa se keskeinen informaation välitysmekanismi on ne hinnat. Niin markkinoilla sä et näe paljon muuta kuin hintoja. Jos hinnat ovat vääristäytyneet, niin itse asiassa määritelmällisesti informaatio on väärä. Niin. Ja silloin määritelmällisesti yksityiselläkin toimijalla on toimintansa perustaksi väärää informaatiota. Ja tässä lailla riittävän suuri valtion väliintulo vaikuttamalla hintoihin itse asiassa vaikuttaa yksityisenkin sektorin päätöksentekoon. Synnyttäen epätehokkaan ratkaisun, mutta epätehokkaan ratkaisun, joka ei ole syntynyt yksityisen toimijan niin kuin toimesta. Hän on toiminut rajoitteellisessa universumissa täysin rationaalisesti. Eli nämä oli vastauksia noin teknisesti tuo. Sitten paljon kiinnostavampi vielä mun mielestä yle käsitteellisessä kysymyksessä oli tämä sun viittaus tähän luottamussanaan, ja jota sä niin kuin jatkoit ja kysyt, että mikä tämä on, että jos luottamus menee, niin tavallaan voi syntyä tämmöinen multiplikaattoriefekti tai kumulatiivinen prosessi. Ja joo, sitä mä tarkoitan, mutta nyt se on niin, että kun sä käsittelet tätä tehokkuusmaailmaa, niin sä tavallaan koko ajan kävelet deterministisen ja stokastisen mallin välimaastoa, koska eli epävarmuuden ja varmuuden maailman välimaastoa. Ja jos me puhuttaisiin tästä tosi yksityiskohtaisesti, mä antaisin purkaa, että koska sä oot kummallakin puolella. Se on hirveän vaarallinen maasto kulkea siksi, että tehokkuusargumentit ovat stokastisen mallin elementti, siis ne kuuluvat epävarmuuden maailmaan. Epävarmuuden maailma, joka on meidän todellisuusmaailma. Epävarmuuden maailmassa on erilaisia informaation mekanismia, informaation leviämistä estäviä elementtejä. Eli yksinkertaisesti sanottuna maailma on intransparentti. Tämä on niin kuin finanssimarkkinoille hirveän kesken asia. Ei meillä, ei kaikkia informaatiota koko ajan ole kaikkialla saatavissa ihan noin vaan. Vaan tämä, osittain tämä maailma on monimutkainen, osittain me rakennamme siihen erilaisia juuri näiden myrkyllisten soppatuotteiden kautta niin kuin muureja väliin, jotka merkitsee, että on hyvin vaikea, vaatii hyvin paljon energiaa saada se oikea informaatio ulos. Nyt probleema tämän subprime-kriisin ympärillä liittyy hyvin merkittävästi tähän intransparenssiin. Luottamuspuute on tavallaan tämmöinen vähän triviaali tapa kuvata prosessia, jossa syntyy suuri huoli koskien spesifisti yhtä ehkä pienehköäkin niin kuin saatava erää sapran luottoa. Mutta sitten kun ei ole täsmällistä tietoa, mitä kaikkea niin kuin mahdollisesti muita se koskee. Ja mitä mä oon konkreettisesti sanoa, että esimerkiksi ruotsalaiset asuntolainan bondit tippui aivan helkkaristi syksyllä 2008, vaikka niillä ei ollut mitään tekemistä tämän prosessin kautta, koska ihmiset pelästyi, sijoittajat pelästyi ja ajattelivat, että jos amerikkalaiset on tällaisia, niin voihan nämä ruotsalaisetkin olla tällaisia. Ei. Tämä on niin kutsuttu hullu-lehmän-taudin syndrooma. Jos muistatte hullu-lehmän-taudin, jolla sanottiin, että nyt on mahdollista, että lihan kautta voi välittyä, jos se on väärin prosessoitu ja muuta tämä hirvittävä tauti. No mitä tapahtuu? Te kaikki me lopetimme yhtäkkiä kaiken lihan syömisen. Eli ei enää keskitytty vain niihin lihan ossobukkoon tai niihin niin kuin lihalajeihin, jossa se tavallaan Creutzfeldt-Jakobstaudin leviämisriski oli suurin, vaan yhtäkkiä niin kuin kaikki kuluttajat pelästyy ja vetäytyy kaikilta lihamarkkinoilta. Ja tässä tapahtuu ihan sama asia. Intransparentissa maailmassa, jossa ei ollut helppo kohdentaa, missä se ongelma oli, oli parasta häipyä huitsin Nevadaan koko hommassa. Ja tämä niin kuin synnytti tämän valtavan eskalaation, vaikka tämä itse ongelma jälkikäteen, kun tämä transparenssi, kun tämä sumu on hälventynyt, voidaan huomata, että ei se ihan niin suuri probleema ollutkaan. Mutta siinä hetkenä, ja tästä syystä mä alleviivaan, epävarmassa maailmassa, ja se sumu,
se meni tosi, siis intransparenssi kasvoi aivan valtavasti, kun hintamekanismit alkoi kolapseta lokakuussa 2008. Tämä on se, mitä mä tarkoitan luottamuksen menetyksellä. Sitten, yksi jännä asia, koska kun mä lopetan siihen sanaan kohtalaisen tehokas, mutta jotta ymmärtäisitte sen vielä, niin on hirveän tärkeä ymmärtää, että kun mä kirjoitin tuossa, että virheellinen mallinnus, tämä on pitkä story, joka liittyy siihen, että meidän matemaattiset välineet eivät anna meille mahdollisuutta käsitellä oikeastaan muuta kuin normaalia jakautumaa finanssimalleissa. Matematiikka ei riitä. Jos sä oletat monimutkaisen jakauman kuin normaali, niin sun kolapsaa kaikki. Siis se vaan niin kuin sun räjähtää käteen se matematiikka. Se on. Joten käytännössä kaikki finanssimallinnus perustuu ajatukseen, että tämä epävarmuus on normaalisti jakautunut. Eli käytännössä konkreettisesti tuottojakaumat ovat normaali jakaumia. Me tiedämme empiiristä, että tämä ei pidä paikkaansa. Me tiedämme, että näillä jakaumilla jostain helkkarin syystä on paksut hännät. Eli ääripäähavaintoja on enemmän kuin mitä normaali jakaumassa on. Ja se merkitsee se, että kaikki meidän riskivalvontamallit ovat vääriä. Ja tämän minä sanon, vaikka me samalla sanon, että markkinat aika lailla kohtalaisen tehokkaita. Eli probleema tässä on yksinkertaisesti se, että me tuotetaan koko ajan tuotteita, jotka on myrkyllisiä ja soppia. Mä menen nyt hyppään vaan sun johtopäätökseen. Maailma, niin kuin shit happens, niin kuin amerikkalaiset sanoo. Maailmassa tuotetaan koko ajan huonoja finanssituotteita. Mutta ne kuolee hyvin nopeasti pois. Tämä on ihan niin kuin teidän ruumiin, joka mutaation kautta koko ajan tuottaa huonoja soluja. Niin itse asiassa meillä on myös mekanismi, jotka heittää ne uitsi Nevadaan sieltä, koska ne ei ole hyviä. Finanssimarkkinat toimii periaatteessa niin kuin samalla lailla. Me syntyy typeriä innovaatioita koko ajan. Probleema oli vaan, että tämä typerä innovaatio, subprime bondit, sillä oli julkinen tuki takana. Ja siksi se kasvoi helkkarin isoksi ennen kuin finanssijärjestelmä pystyi sen eliminoimaan, on minun tulkinnani. Lopullinen juttu. Kun mä sanon kohtalaisen tehokas, niin mä tavallaan, sulla on ihan hyvä pointsi tuossa, että sana tehokas, saako sitä käyttää täsmällisessä, rajallisessa, taloudessa mielessä vai pitäisikö sitä käyttää jossain suuremmassa mielessä. Tavallaan toivoisin silloin, että sun täytyisi tuottaa se suurempi määritelmä, joka mä tiedän, että on vaikea, enkä mä haluan niin kuin heittää sitä sulle ja sanoa, että kirjoita nyt sen määritelmä tuohon. Se pointsi on just se, että minun johtopäätökseni on se, että maailman rahoitusmarkkinat ovat kohtalaisen tehokkaita. Mitä tämä tarkoittaa? Nyt tämä on se pointsi. Se tarkoittaa sitä, että vaikka kuinka niin toivoisin, niin yksikään muu päätöksentekijä, valtio, valvoja, säätelyviranomainen, tilintarkastaja, ei muuta kuin sattumanvaraisesti pysty parempaan ratkaisuun. Se ei merkitse sitä, että se markkinaratkaisu on aivan täydellisen fantastinen, siksi sana kohtalainen. Mutta näyttäkää mulle se säätelijä, näyttäkää mulle se tyyppi, se nero, joka pystyy parempaan ratkaisuun. Ja minun argumentti on se, että sitä ei löydy. Ja siksi ne on tehokkaat. Ihan lyhyt vastine. Täällä on varmaan muitakin, jotka haluaa puhua, joten en mene tähän historialliseen esimerkkiin. Minun pointtini ei todellakaan nyt ollut se, että säätelijät olisivat neroja verrattuna pankkien ekonomistien rinnalla. Minun pointtini oli se, että juuri siksi, että me ollaan tämmöisessä monimutkaisessa systeemissä, jota ikään kuin kukaan ei hallitse, että voi olla, että yksittäinen sijoitustuote keittää tällaisen myrkyllisen sopan. Mä en samassa määrin nyt olisi valmis pistämään syytä Yhdysvaltain liittovaltiolle, niin me voimme oikeutusti kysyä, että olisiko sitten vaan parempi tyytyä olemaan ilman tätä kyseistä hyötyä, joka niistä uusista sijoitusinstrumenteista syntyy. Silloin sä oot kategorisesti sanonut, että suuri joukko eksperimenttejä on niin kuin väärin, eikö niin? Se niin kuin tavallaan sanoo, on fiksu, jätetään koko tuo kehitys pois. Okei, fine. Mä hyväksyn sen argumentin, mutta se on luonteeltaan uskonnollinen. 2008 tapahtumat osoittaa, että on siltä olettaa. No, mä lupaan sulle, että mä voin tuottaa sit laskelma, joka osoittaa, että finanssiteknologinen kehitys vuodesta 1970 vuoteen 2008 tuotti niin helkkari paljon hyvää, että vaikka vuosi 2008 olisi ollut 10 kertaa pahempi kuin mitä se oli, niin meillä olisi kuitenkin cost-benefit-analyysissä nettohyöty. Joo, okei. Okay. No, me tehdään sitä varmaan. Tässä kanssa mä varmaan, että saatte vielä kommentoida lisää paljon asioita. Onneksi aikaa. Seuraavaksi Asmo Kalpala. Kiitos, tämä on tosi mielenkiintoinen keskustelu. Mä oikeastaan niin kuin jatkaisin vähän tätä niin kuin
tematiikkaa tai asetelmaa, joka tuli tästä kysymyksenä Nallelle. Kuulun niihin, jotka uskovat markkinatalouteen, mutta ihmettelen, että markkinatalouden kannattajat ei niin kuin enemmän kiinnitä huomiota niihin heikkouksiin, jotka siellä on, koska kuitenkin nämä epäjatkuvuudet liittyy näin sitten teknologisessa murroksessa, virhehinnoitteluihin, päättä niin kuin finanssimarkkinoilla totaalisen ja riskienhallinnan epäonnistumisiin monelta osin. Ne ei johda niin kuin syvällisempään keskusteluun, jossa päästään, miten tämä systeemi riskiä hallitaan. Mä itse moottoripyörällä ollut Saksan autobaanalla ketjukolaritilanteessa ja ymmärrän se, että minkälaiset niin kuin kehitykset tai vaikka se tuottaa niin kuin paljon hyvää, niin siinä pitäisi aika niin kuin miettiä myös sitä, että millä tätä kehitystä ja tämmöisiä niin kuin poikkeuksellisia tapahtumia aikaa jo tulee varauduttaa. Vakuutusalalla sä tiedät sen hyvin, että täällä on tämä tasoitusvastuumekanismi, jota pääomamarkkinat kaikin keinoin pystyy hävittämään, ja nyt sitä koitetaan tämmöistä kontrasyklisyyttä saada sinne mukaan, että aina tulee yllättäviä tapahtumia, joita varten kannattaa varautua. Sano mun klubissa, shit happens, niin kuin mä sanon. Aina tulee, niin kuin sun moottoripyörä. Haluat sä niin kuin moottoripyörillä 50 kilometrin tunnin nopeusrajoituksen Saksan moottoripyörä? Mutta silti kannattaa, jos puhutaan tuottavuudesta, niin jos ajattelee sitä mittaluokkaa, niin kuin kaikki tuottavuuskeskustelu suhteessa siihen, että epäjatkuvuuksia ei hallita. Mutta kuka ne hallitsee? Mä oon täynnä epäjatkuvuuksia. Mä ajattelin, että sitä olisi kiva kuulla, kun sulla on niin paljon kapasiteettia. Mä juuri sanoin siitä. Välitä siitä. Ei, mä vaan sanoin, että sille, jos epäjatkuvuudet on siitä jänniä asioita, niin ne on epäjatkuvuuksia. Epäjatkuvuuksia määritelmällisesti, onko täällä joku fyysikko varmaan läsnä, singulariteetteja, epäjatkuvuuksia määritelmällisesti ei voi ennakoida, koska jos ne voi ennakoida, ne ei ole epäjatkuvuuksia. Eikö niin? Jos niitä ei voi ennakoida, niin miksi helvetissä meidän pitäisi panostaa niiden ennakointiin, kun se määritelmällisesti on mahdoton? Se, mitä sä voit tehdä, on se, että sä voit alentaa riskitasoa. Ja se on analogista siihen, että sä tuotat tämän nopeusrajoituksen sille moottorille. Se, mitä me tehdään mun mielestä tällä hetkellä, siksi mä niin huvittu, että mä sanon, että todellakaan en ymmärrä sen kysymys. Mehän ei ole 5 vuoteen tehty juuri mitään muuta kuin yritetty eri tavoin finanssimarkkinoilla kehittää uutta säätelyverkostoa, joka eri tavoin laskee tätä riskitasoa semmoisella mekanismilla, jolla on mahdollisimman pieniä lievevaikutuksia niin kuin yleisen liikenteen nopeuteen esimerkiksi, jos käytetään tätä analogiaa. Tämähän on se, millä pohjalla pankkien pääomavaatimuksia on korotettu aivan valtavasti. Pohjoismaissa pankkeilla on 2 kertaa enemmän pääomia kuin meillä oli 2007. Tämä on ne syy, miksi erilaiset laskentasäännöt ja pääomavaatimussäännöt erilaisille esoterisille finanssituotteille on muutettu niin, että ne vaatii paljon enemmän pääomia. Tämä on se syy, miksi erilaisia governance-säätöjä, joista suurin osa on ihan dunkkuja, niin on niin kuin tullut tähän mukaan kuvia. Mehän ei juuri mitään muuta olla 5 vuotta tehty kuin just sitä, mitä se peräänkuuluu. Mutta epäjatkuvuuksia, ihan puhtaasti teoreettisesti, niille me ei tulla koskaan mahtamaan yhtään mitään. Niitä tulee aina. Probleema on vaan se, että niistä ei saisi tulla niin suuria. Niin markkinoiden pitää huomata ne ajoissa ja ei pidä siksi synnyttää ympäristö, jossa niin kuin esimerkiksi julkisin toimeen kasvatetaan jotain luokkaa, johon liittyy. Nyt saa vastata kysymykseen. Okei, mutta fine. Mutta tämä on just, mun mielestä me ollaan tehty hirveästi myös hyvää työtä. Probleema on vaan se, että jos sä vaadit pääomavaatimuksia ihan taivaisiin, niin sä tiedät myös, mikä sen vasta normaalissa kansantaloudessa mallissa, mitä tapahtuu toisella puolella. Mä vaan kysyn, että on mielipide. Luottoekspansio vähenee hirveän paljon ja taloudellinen kasvu hidastuu, jolloin kansantaloudenkin tasolla on tämmöinen riski kontra kasvuvaihto. Me voidaan valita hitaasti kasvava, mutta erittäin turvallinen maailma. Tai nopeammin kasvava tai vähän vaarallisempi maailma. Se on vähän niin kuin ajan moto. Seuraavaksi oli Sieltä. Kiitos tärkeä esitelle siitä USA kokemuksesta. Niin se presidentti, kun siellä on asunut ja vähän siinä tilanteessa henkilökohtaisesti mukana, mutta Bill Clinton on se presidentti, jonka piikki tämä siellä on pantu. No, onko se sitten näin, mutta hän oli se, joka aloitti tämän. Se oli yksi hänen social program, eli nämä tietyt ehkä väestön osat, joiden asemaa ei ollut tarvitsisi niin hyvää, niin hän koitti sitten kehittää tällaisia mekanismeja, joilla sen asemaa voisi parantaa. Ja hän sanoi, että hänen hallintokautensa aikana sitten luotiin se perusta tälle ajattelulle. Ja sitten nämä luottolaitokset, jotka tässä nimeltä mainittukin, niin he saivat sitten
tosiaan liittovaltion tukea sille toiminnalle, ekspansioituivat ja lainasivat rahaa sitten näille asiakkailleen ja jopa kävi niin sitten, että se johti kiinteistömarkkinoiden sitten arvojen nousuun, jolloin vakuusarvot kasvoivat, jolloin nämä luottolaiset kysyivät, että hei, mehän voidaan itse asiassa tolle kaverille antaa vielä kyllä lisää lainaa, koska se vakuusarvo on kasvanut. Ja sitten tuli vähän sellainen kierre sitten ja se on juuri näin. Mutta mun sydämeni voittaa verta, kun mun on myönnettävä. Että se ei ollut vain Bill Clinton. Community Reinvestment Act on Jimmy Carterin säätämä. Bill Clinton teki paljon, mutta mulla tekee sellaista syvää tuskaa, kun on myönnä, että kaikki republikaanisetkin presidentit on sotanut tätä samaa asiaa. Ja ne on tehnyt täsmälleen samaa asiaa, ja se on sitten mittakaava-asia, kuka teki sitä enemmän ja vähemmän. Clintonin aikana tehtiin aika paljon myönnettyä. Mutta kummatkin Bushit on töhdynyttäpä, jopa Reagan torttoili tällä alueella. Totta kai. Seuraava puheenvuoro. Christopher Rowley, korkeakoulutuksen ylikuljettaja eli opiskelijan yliopistossa. Teitä vähemmän viisaammat kommentaattorit monesti ajattelee, että markkinoiden tehokkuudesta, joka on havainnoitava tosiasia, tai jos se on tosiasia, se on havainnoitavissa empiirisesti, niin jotenkin olettaa, että siitä seuraa moraalinen argumentti siitä, että miten markkinoita tulisi soveltaa yhteiskunnassa ja sosiaalisessa yhteiselossa. Ja mä haluaisin kuulla tavallaan teidän niin kuin tehokkuudesta seuraavan moraalisen argumentin tai normatiivisen jotenkin väittämän siitä, että kuinka paljon, jos ollenkaan, tai no totta kai jonkin verran, jos olette sitä mieltä, niin sitä tulisi sitten soveltaa esimerkiksi yhteiskunnassa ja kansainvälisessä välisessä yhteisössä. Tää kuulee. No, tietysti molemmille. Okei, okay, joo. Aloitaanko mä tai miten? Okei. Okay. Se on hyvin työläs kysymys, mutta minun täytyy purkaa se parin keskeisen enemmän. Ekonomistit ratkaisee yleensä tämän moraalisen kysymyksen, joka on hyvin lähellä oikeudenmukaisuus ja tulonjakokysymystä sanomalla yksinkertaisessa osa mielessä, että kasvatetaan kakku ensin ja jaetaan se sitten. Okay? Ja mä oon jo nyt itse sanonut, että sehän ei aivan pidä paikkaansa, koska mähän oon itse sanonut, että investointeja ei tule riittävästi, jos meillä on ylitasavertainen tulonjako. Eli mä oon tavallaan kieltänyt tämän ihan omassa argumentissani. Ja kiellän sen uudelleen, ei se täydellinen kahtiajako, joka on klassiselle taloustieteen niin kuin moraalille, moraalifilosofialle ominainen, ei se oikein toimi, koska on kytköksiä näiden välillä. Erilaiset tulonjaot synnyttävät kiistatta erilaista taloudellista kasvua ja erilaisen yhteiskunnan. No, jos mä en voi käyttää tämmöistä leikkuria ja sanoa, että moraalikysymykset eivät kuulu minulle, niin mun täytyy jotain siihen introdusoida. Minä en ole tehnyt työtä niin kuin moraalifilosofian syvimmissä sopukoissa, se oli mulle ominaista, mutta joskin sanoin, että se on arvokasta työtä, mä en älkää ymmärtää, kun mulla on väärin, että kaikkea voi itse puhastella. Mun mielestä hirveän tärkeä elementti tässä tietenkin on edelleen, yksinkertaisimmillaan sä voit soveltaa paria kriteereitä, joista tietenkin parotteen optimaalisuus on yksi keskeinen elementti yksittäisissä ratkaisuissa, jos sä meet vähän enemmän. Monessa mielessä niin kun sä voit tämmöisen niin kun John Rawlsin minimax-luontaisia kriteereitä sanoa, että nehän on kivoja. Probleema on vaan se, että sä pystyt arbitroimaan Rawlsia vastaan. Siis jos sulla on avoinen globaali maailma, niin Rawls joutuu itse markkinamekanismien sisään, koska se sosiaalinen kontrakti, joka tehtiin sen veil of ignorancein alla, se ei välttämättä pidä, kun jengi voi niin kun siirtyä johonkin muuhun moraalijärjestelmään sen alla. Joten minulle jotenkin mun moraali ja mun elämälle ei riittää se, että niin kuin mä sanoin, mun mielestä ratkaisevan tärkeä on se, että mä pystyn sormella osoittamaan valtavan määrän niin kuin asioita yhteiskunnassa, jota mä pystyn paremmin optimaalisesti parantamaan. Ja tämä tarkoittaa siis, tarkoittaa sitä, että mä pystyn osoittamaan ongelmia, joille mä voin osoittaa ratkaisun, joka ei huonona kenenkään asemaa, mutta parantaa jonkun asemaa. Ja menenkö siitä eteenpäin ainakin roosilaisen maailman, sitä mä en mene, mutta voin jopa ymmärtää, että henkilöt, jotka ajattelee enemmän sosiaalidemokraattisesti kuin minä, menevät siihen maailmaan. Mutta yksiselitteistä ratkaisua taloudessa
tämä klassinen jako kahteen, se ei mielestäni enää toimi, koska insentiivi, kannustinmekanismit kytkee ne yhteen tulonjaosta esimerkiksi investointeihin ja vastaan. Se oli vähän se sottuska, mutta mä myönnän, että siihen ei ole yksiselitteistä vastausta. Ihan lyhyt kommentti. Ehkä mä sillä tavalla näen tämän tilanteen eri tavalla, että kyllähän ihan tavallisessa taloustieteen alkeisopetuksessa, jota itsekin aina joskus teen, niin se esitetään näin, että siinä on tämä investointituottavuuspuoli mukana. Standardivastaus ekonomistilta olisi nyt ollut se, että jos markkinat ovat tehokkaat, työllikemarkkinat, se tehokkuusmääritelmä olisi toinen, niin kansalaisten yhteenlaskettu hyvinvointi kasvaa, mutta jakoa voidaan olla tyytymättömiä. Ja sitten tässä on tämä trade-off, että tosiaan hyvin usein, kun sitä kakkua ruvetaan jakamaan, niin se kakku samalla pienenee. Se on sitten arvokysymys, että missä määrin me haluamme sitä jakaa uudestaan siitä huolimatta, että se pienenee. Kuten kerroin, niin siinä esityksessä, jota lähdin valmistelemaan, siinä oli kaksi puolikasta, josta kuulitte, että nyt vaan toisen. Siinä olisi myös niin kuin vähän pistetty, siinä toisessa puolessa oltaisiin pistetty nyt tätä hyödykemarkkinoiden tehokkuutta uuteen uskoon, mutta se jää nyt sitten toisen kertaan. Kiitos professori Kierman ja tohtori Maanus-Rekkinenkin järjestelmien, kiitos esitelmästä. Mä olen suuri analogioiden ystävä, sosiologian jatko-opiskelija. Ja jos mä ymmärsin oikein sitä analogiaa, niin siinä oletetaan, että tämä on niin systeemi, eli moottoritie, jolla liikkuu kuskeja, yksilöitä, joilla on erilaisia psykologisia orientaatioita ja muita halmia taipumuksia. Mutta se analogian mulle ongelmallisena näyttäytyvä kohta on se, ja korjannette, niin kuitenkin kenties, että siihen sisältyy implisiittinen oletus, että heillä on alla samantyyppiset kulkuneuvot. Ja tätä ei juurikaan tässä analogiakäsitellessä kommentoitu, eli se tehokkuus, millä tavalla moottoritie imee, riippunee ehkä myös siitä, kuinka paljon siellä on he mummuja tai testosteronia uhkuvia spekulaattoreja Lätsun 100A:ssa tai jossain hieman komeammassa menopelissä, millä tavalla tätä voisi tähän analogiaan ottaa. Joo, koska tietenkin tässä oli vähän niin kuin kiirekin tämän esityksen ja analogian rakennuksessa, että yksityiskohti käy läpi, mutta ei se sitä edellä. Itse asiassa voi ajaa ihan erilaisia autoja, niin voi olla eri taitoja. Tämä oli se, mitä mä yritin sanoa kertoessani, että se jännittävä asia on se, että tiettyihin rajaehtoihin saakka se moottoritie säilyy tehokkaana. Koska vaikka siellä ajaa erittäin hitaita mummoja, vaikka siellä on joku traktori seassa tai ainakin kuorma-auto, niin kauan kuin niistä ei tule niin dominoivia, että ne estää arbitraasiprosessin, eli kaistojen vaihtamisen ja eteenpäin pyrkimisen, niin itse asiassa tie tuottaa kutakuinkin saman tuloksen, kohtalaisen tuloksen, eikö totta? Eli se analogia ei edellytä, se on niin kuin lyhyt vastaus, se ei edellytä, että niillä on sama ajopeli tai sama ajotaito, päinvastoin. Niin voi olla mitä vaan, mutta mä myönnän, että siinä tulee reunaehto. Jos sä täytät sen mummoilla, niin mun argumentti tuhoutuu. Tässäkin suhteessa analogia toimii myös todellisuuteen. Jos sä täytät niin kuin finanssimarkkinan mummoilla, niin se lopettaa tämän toisiaan. Mä olisin kohtaan puheenjohtajan vapaan jatkan analogia. Ja nyt tässä myös toisinpäin, ja tämä liittyy siihen pointtiin hedge fundeista ja spekulannista. Nimittäin on myös niin tietysti, jos uskotaan analogiaa, että silloin kun meillä koko moottoritie täyttyy niillä testosteronia uhkuvilla spekulanteilla, joilla on todella vahvat autot. Ja itse asiassa silloin, kun puhutaan niin kuin volyymeista, finanssimarkkinoiden volyymeista, koska volyymit on nimenomaan, suuri osa volyymeista tulee niistä, jotka haluaa ajaa valtavan tehokkaan autolla tavattoman nopeasti. Ja todennäköisesti silloin ne niin kuin koko moottoritien riskit nousee sen tyyppisiksi, että se on niin kuin koko moottoritien systeemin hankala. Tämä on aivan oikea analogin laajennus, joskin sinun pitää tulla Askin kommenttiin, koska siksi meillä on finanssimarkkinoiden tietyt perussäännöt, joista yksi on jonkinasteinen nopeusrajoitus, eikö totta. Ja se sitä vastaa todellisessa maailmassa pääomavaatimukset tai joukko muita vaatimuksia. Ja silloin, vaikka se täyttyisi hurjalla määrällä testosteronitäytteisiä nuoria miehiä, joilla kaikilla on V8 taulaan, niin kauan kuin tämä pääsääntö, nopeusrajoitus, pidetään kunniassa poliisin tutkilla tai jotain vastaavaa, niin itse asiassa se mekanismi kuitenkin toimii.
ja niin kuin useimmat tässä varmaan hoksasivatkin, niin sen minun kuvitteleman tilanteen analogia nyt sitten lähinnä olisi se, että mistä me tiedämme, että se ei ole niin, että ne kaikki henkilöt ovat vähän niin kuin väärällä moottoritiellä, niin kauan kun ne pysyttelee siellä väärällä moottoritiellä, niin siinä ei ja kukaan ei hoksaa sitä oikeaa moottoritietä, niin tämä voi näyttäytyä nyt sitten tehokkaana, kellään ei mene yhtään sen paremmin kuin muillakaan. Ja jos ollaan monimutkaisessa maailmassa, jossa tulee nopeasti paljon innovaatioita, niin vähintäänkin niiden käyttöönottoa voisi niin kuin rajoittaa ja kokeilla pienessä mittakaavassa. Se ei ole muuten ihan täysin mahdoton ajatus siinä maailmassa, että sun pitäisi olla, se on määritelmäkysymys sitten, mikä on innovaatio ja muuta, mutta se ei ole ihan tyhmä ideaalisessa mallinnusmaailmassa, että sun pitäisi olla tämmöinen niin kuin testaus, vähän niin kuin lääketestaus tai jotain vastaavaa. Se ei niin kuin ole mahdoton ajatus minun maailmassa. Mutta saanko kommentoida, että tämä on mun mielestä parempia esimerkkejä siitä, mitä sä tavallaan, kun sä vedät yhteensä tuota vuoden 2000 finanssikriisiä ja kysyt, mitä julkinen valta voi niin kuin vaikuttaa vääristävästi yksityisiin toimijoihin. Ja tämä on paras esimerkki siitä, koska mitä tässä tapahtuu? Joo, me rakensimme Euroopan yhteisön, Euroopan unionin, jonka finanssi-integraatioprosessi oli hyvin määritelty, jonka keskeisenä periaatteena täällä sitä kutsuttiin konvergenssiksi. Kaikki näiden maiden keskuspankit ryhtyvät yhteistuumiin ostamaan ja myymään näiden valuutan määräisiä arvokkeita, koska tässä muistakaa ne on erillisiä valuutteja, tuolla vasta ne on sama valuutta, niin näiden valuutan määräisiä arvopapereita painaakseen näin mahdollisimman kovasti yhteen. Tässä on valtava julkinen interventio, joka synnyttää tämän putken kapenemisen, sitä kutsuttiin konvergenssiksi. Ja sitä pidettiin näiden merkittävien saksalaisten taloustieteilijöiden mielestä keskeisenä elementtinä siirtymään euroon, joka tapahtui suunnilleen tässä näin. Sen jälkeen markkinat, jotka olivat nähneet tämän massiivisen interventio ja olivat niin kuin nähneet, miten niin kuin tämä kaikki prässätään kokoon tämän saman putkeen, uskoivat tähän 8 vuotta. Tai jotain sinne päin. Mä en voi hyväksyä sun argumenttia ihan suoraan, että sä sanoit, että ne oli dunkkuja, ne oli typeriä nämä markkinat. Itse asiassa niillä oli kaikki syy uskoa, vaikka on täysin oikeassa sanoa, että mitään muodollista takuumekanismia, jossa olisi niin kuin joint and several ollut meidän kaikkien takana, ei ollut olemassa. Niin tämä prosessi, joka johti sisään siihen, mielestäni synnytti aika uskottavan argumentin, että tässä tullaan pysymään ja keskuspankit tulee pitämään tämän tällaisena. Kunnes tämä homma räjähtää keskuspankkeilta käsin. Ja se oli asia, jonka ennakoitin tässä väittäisin, että se oli diskontinuiteet, epäjatkuvuus, jossa niin kuin homma ei tämä ollut ennakoitavissa. Jos sä olisit kysynyt, siis mä oon itse julkisesti, minua pidetään jonkinasteisena niin kuin finanssi-ihmisenä, ja mä oon itse vielä täällä jossain sanonut, että ei valtiot nyt tässä ympäristössä hirveästi mene nuriin, että mä luulen, että kreikkalainen bordi on hyvä sijoitus. Tässä on kaksi hypoteesia, että mä oon ihan niin kuin täysin, mä en ymmärrä yhtään mitä mä puhun. Tai sitten mä oon hyvä otos siitä, mitä finanssimarkkinat on suunnilleen usko. Eli vaan informaatiota on meillä kaikilla liikaa ja tarjolla ja aika on rajallinen määrä. Ja sinä prosessoit sitä erittäin paljon nopeammin kuin minä, mutta jossain ne tulee rajat sullakin vastaan, ja tämä kertoo siitä, että se, tässä tehokkuusmielessä se relevantti informaatio on jossain ollut, ja se on ollut pääteltävissä jostakin, mikä on tiedettävissä. Onko se ollut? Kukaan keskuspankkiri täällä olisi koskaan uskonut, että näin voi käydä. Se ei ollut vaan Alan Greenspan. Täällä istuivat kaikki meidän nykyiset eurojärjestelmän rakentajat, olivat aivan varma, että tämä jatkuisi ikuisuuteen. Täällä istui kaikki hirvittävä määrä treidereitä ja hirvittäviä määriä yksityisiä pankinjohtajia, kuten minä, ja luulivat, että tämä jatkuu ikuisuuteen. Joo. Nyt meillä alkaa aika sillä tavalla loppua, että minulla on 3 puheenvuoroa, joita mä otan tähän suoraan Asmo Kalpala sitten puheenvuoro ja sitten siellä 3. Ja otetaan sitten lopuksi teille kommentit, jos sopii. Vähän jatkoa tälle interviselle, että silti kannattaisi niinku mittasuhteista johtuen niinku yrittää niitä mekanismeja, koska kyllä mä muun muassa Ben Holmström kiinnitti jo hyvin varhaisessa vaiheessa huomiota siihen, että tätä riskiä ei hinnoitella tässä eurooppalaisessa yrityksessä. Me tiedän, olen itse edustanut yritystä, joka tätä samaa tuskaa niin kuin vänteli koko ajan. Ja oikeastaan tämä tulee sitten tähän niin kuin Moral Hazard-tyyppiseen niin
problematiikka, miten sä, no, mä oon ihan varma, että kyllä aika moni niin kun näki tänne, että jossain vaiheessa päätyi, mutta poliittista riskejä ei vaan... Benny Holmström olisi tänään rikkaampi kuin minä, jos hän olisi käyttänyt tätä ilmaa. Hän on minun hyvä ystävä. Ei hän käytäkään, mutta hän käytti puheenvuoroja kyllä ihan julkisia. Talk is cheap. Enemmän se kysymys, että joku johtaa siihen, että sitä informaatiota, joka on edessä... Jos Benny olisi vakavasti uskonut, mitä hän sanoo, niin miksi hän ei silloin ottanut tätä informaatiota käyttöön? Eikö hän ei ole hänen roolinsa, hän toisen asian. Mikä hän rooli? Minäkin olin entinen professori ja mä oon nykyään huomattavasti Benia varakkaampi. Hei vaan, mä oon Otto Lehto 9 vuodesta. Ja, tässä on paljon mielenkiintoinen keskustelu ollut, kiitän tästä puhuja. Ja, tässä on tullut niin kuin hyvin selvälle se, että lahjat toimii tehokkaasti, historia empiiriä osoittaa sen. Se myös teoria siellä, miksi näin tekee, on hyvin vahva. Ja sääntelyillä on paljon usein vaikeuksia rakentaa sellaisia järjestelmiä, jotka kykenevät ennakoimaan varsinkaan tulevia ongelmia. Yleensä niistä seuraa jonkinlaisia sivuvaikutuksia. Mutta mä kysyisinkin tässä, että jos kuitenkin epävarmuus tuottaa hyvinvointia ja kuitenkin synnyttää myös omia lieveilmiöitään, kuten varmasti kaikki hyväksyy, niin jonkinlaisia tapoja varmaan tarvitaan, miten sitten huolehditaan siitä, että epävarmuus on kaikille kannattava sijoitus näin tavallaan niin roolisellaisessa merkityksessä myös, että kaikki voi niin kuin hyväksyä sen pelin, että vaikka kaikilla ei ole se voimakkain auto alla tai kaikki ei ehkä välttämättä saatu olemaan juuri niin kuin oikeassa iässä, jos tulee uusi teknologian innovaatio, jonne markkinoille voi lähteä mukaan, kun tästähän on hyvin esimerkkejä, että tuo on niin kuin tavallaan oikeassa, vaikka se oikeassa aika usein ja tietenkin taitokin vaaditaan, mutta mun kysymys tässä liittyy siihen, että eikä kuitenkin niin tarvita mekanismia, jolla me mahdollisimman pienellä markkinahäiriöllä taataan kaikille jonkinlainen niin kuin mahdollisuus osallistua siihen peliin ilman, että niitä kokonaan lähtee tota niin, asunto tai elämä pois alta. Niin, ehkä tässä kysyisin Nalolta myös, että hän on myös esittänyt tällaisia, esimerkiksi niin kuin, että perustulon tai negatiivisen tuloveron kaltaisen ratkaisu voisi olla hyviä tapoja niin kuin taata semmoinen perustoimeentulo kaikille ilman että markkinat liikaa häiriöityy ja ehkä myös suhdannevaihtelujen osalta kysyisin sellaista, että kun mainitsin tässä keynesiläisyyden, niin että pitkällä tähtäimellä se ei toimi, mutta että sitten jossain tilanteessa lyhyellä aikavälillä, niin onko se aina välttämättä huono idea, että valtio tekee vaisia lyhytaikaisia investointeja, jos ne kyetään pitämään lyhytaikaisena. Jos mä sopin, mä otan sitä vielä viimeinen. Eli mä oon Laura Murdin, opiskelen valtio-oppia täällä Helsingin yliopistolla ja tämä kysymys tulee erityisesti työnmaalluksille. Ensinnäkin kiitos luennosta, se oli tosi tehokas, mitä yliopistoluennetta ei aina ole. On paljon tyhjäkäyntiä täällä ja aina olla sillä nopeammalla kaistalla. Se oli myös sisällöltään hyvin tämmöinen realistinen ja kehityssuuntainen eli näitä ratkaisuja, mitä myöskään nämä vasemmistolaiset luennet ei aina ole. Eli tämä oli hyvin valtavia haavoille yliopistosuunnittujen vuosien jälkeen. Ja tietenkin nyt kun mainitsin tuossa, että koulutukset tässä saada vähän niin kuin että mä ajattelin, että pitäisi olla muutoksia, mutta ette niin tarkastanut mitään. Enemmän markkinameininkiä, niin kuin viittasit, että mahdollisesti, niin Björn Wahlroos, mitä pitäisi tehdä suomalaisessa yliopistossa niitä muutoksia, että saataisiin niin tehokkaampaa opiskelua ja laadukkaampaa ja ehkä valmistumisaikoja? Kun sanoit, että pitäisi niin kuin, mitä markkinoita saada siihen, että pitäisikö jo koulutuksesta ja jossain määrin maksullista missä määrin? Kiitos. Okei. Okay. Sulla oli kaksi kysymystä, josta osanottaminen peliin, niin kuin sä sanoit, mun mielestä on tänään suhteellisen avointa sinänään, siis on sanottaminen, että sinne meno sinne jollain pelillä, sinne moottoritielille pienellä satsauksella, koska tässä se analogia vähän niin kuin ontuu, koska sä voit mennä sinne eri suuruisilla satsauksilla, kun moottoritielle sun kuitenkin pitää olla joku auto alla, mutta todellisuudessa itse asiassa access on vieläkin helpompaa, kun sä voit niin kuin mennä aika pienellä panoksella tai sitten massiivisella. Sinänsä se access on hyvä, mutta mun probleema on tietenkin se, että sä oot ihan oikeassa, tämä liittyy oikeastaan siihen moraalikysymykseen. Että mun se syy, miksi mä oon voimaperäisesti kaikki nämä vuodet, ja siitä on tullut haukkuja demareita, ja se on tullut haukkuja kokoomuslaiset aina. Mä oon aina ollut sitä mieltä, että perustulo on ainoa järkevä niin kuin perussosiaaliturvaratkaisu. Sitä täytyy täydentää erilaisilla muilla asioilla. Tämä nyt on ihan lyhyt tilaisuus, jos mä en voi käydä sitä läpi. Mutta tietenkin perustulo on niin kuin ainoa kannustin optimaalinen niin kuin ratkaisu tarjota meille kaikille se, että meidän ei tarvitse nähdä niin kuin äärimmäistä kärsimystä ympärillämme, jos mä näin sen sanon, tai kääntäen moraalisesti saamme niin kuin sen tuntemuksen siitä, että me olemme kuitenkin rakentaneet ihmisarvoisen yhteiskunnan
kuitenkin rikkomatta niin kuin räikeästi kannustintaloutta vastaan. Tämä on niin kuin vastaukseni siihen. Sitten sä kysyt, että joo, mehän nyt ollaan nähty harvinaisen selkeästi, että valtion budjettien alipainottaminen on pitkän päälle, ei kyllä johda mihinkään taloudelliseen kasvuun, eli tämmöinen vulgaarin keissiläisyys ei todellakaan toimi. Paras esimerkkihän tässä on Japani, ja tämä liittyy taas kerran, kun sä muistin, kun sä sanoit tuolla, että eikö nyt kukaan tajunnut, että jos 100% velkaisuusaste, niin kyllähän se päin helvettiin tulee menemään. Tiedätkö, mikä Japanin tämänhetkinen julkisen alan suurin bruttokansantuotteen on? Joo, kyllä enemmän. 250. Eli jos me nyt otetaan, nyt meidän pitäisi kaikki mennä toisin sanoen nyt shorttaamaan Japanin hallituksen jenibondeja kaikella rahalla, mitä meillä on. Mä yritän tällä kertoa, että mä en luule, että japanilaiset bondit tulee defaulttaamaan, vaikka velkaisuusaste on näin korkea. Se on vaan kommentti siihen, että on monimutkaisempi argumentti kuin vain se, että me observoitaisiin joku velkaisuustaso tai vastaavaa. Eikö toimi? Sun niin kysymykseen, yes. Me pystymme, modernille taloustieteelle yleensä intervention mielessä on yhtä on ominaista se, että oletat, että odotukset on kutakunkin rationaalisia ja markkinat ovat kutakunkin tehokkaat, mutta hinnan muodostus varsinkin työmarkkinoilla on tahmea. Eli palkat ei seuraa tarpeeksi nopeasti erilaisia muutoksia ja tällöin syntyy se efekti, että talous ei pysty sopeutumaan ihan eteen. Euroopassa tämä on ihan giganttinen ongelma, koska se tahmeus, se ei ole vain pelkkää lyhyen aikavälin tahmeutta, vaan työmarkkinat ei toimi ollenkaan. Tämä on asia, josta olen puhunut useasti julkisuudessa, mutta se on toinen. Mutta nyt se suuri kysymys tulee. Miten käyttää tätä informaatiota, millä instrumenteilla internetillä? Ja silloin kaikki keynesiläiset perinteisesti tulee sanoa, että valtion budjetin alijäämäisyys, niin kuin tehdään julkinen investointi, joka rahoitetaan velalla. Ja se itse asiassa ei ole edes Keynesin johtopäätös. Hän meni tähän vain siksi, että hän introdusoi myös, jos muistatte, likviditeettiloukun. Eli hän sanoi, että rahamarkkinat ovat jo inkapesitoidut. Ne on niin kuin pelattu ulos siksi, että korkotaso on niin matala, että kaikki ihmiset imee vain itselleen likviditeettiä, eivätkä ne toimi. Tämä ei tämän päivän rahamarkkinoilla enää pidä paikkaansa. Ei ole probleema. Me emme tarvitse valtioita ottamaan lainaa kasvattamaan markkinoilla kysyntää. Me voidaan tehdä se rahamarkkinoiden kautta. Ja se on se, mitä Federal Reserve on tehnyt quantitative easingille ja niin päin pois ja niin päin pois. Rahapolitiikka merkitsee, raha ei ole neutraalia lyhyellä aikavälillä, ja sitä voi käyttää elvyttämiseen, se on, mutta finanssipolitiikkaa enää ei voi käyttää, koska me ollaan velkaannutettu meidän valtiot niin helvetin pitkälle, että siinä on ennemminkin vain negatiivisia vaikutuksia. Ja tämä on niin kuin mun lyhyt, tästäkin voi puhua loputtua, niin tämä on se vastaus. Viimeinen kysymys sinulle. Se on oikeastaan mielestäni taas hyvin yksinkertaista. Tämä on todella mun mielestä yksinkertaista. Mulla on kaksi asiaa, nämäkin voi joskus sanoa julkista. Yliopistojen tehostaminen on yliopistojen tehostamisessa on kaksi puolta. Toinen on opiskelijoiden kannustimien ja niin kuin toiminnan tehostaminen. Ja siihen liittyy kaksi asiaa. Ensimmäinen on sisääntulo yliopistoja, jotka Suomessa kestää 3 vuotta keskimäärin. Se on täysin järjetöntä. Meidän pitää kieltää yliopistojen sisäänpääsykokeen ja ottaa se jollain muulla kriteereillä. Ei muualla maailmassa ole tällaisia niin kuin määriä sisäänpääsykokeita, mitä meillä. Yhdysvalloissa on SAT scores ja sen perusteella sun pitää kirjoittaa kirje ja kertoa, miksi haluat opiskella. Opetin joskus aikoinaan nuorena apulaisprofessorina Brownissa ja siellä oli aina tarina siitä, että paras päästä tapa, se oli silloin ykkösränkätty undergraduate schoolin Yhdysvalloissa, paras tapa päästä sisälle on kirjassa kirjoittaa, kun purjehduin isäni purjehdusveneellä tuolla Filippiinin ulkopuolisessa saaristossa, mietin usein, miten suuria epäoikeudenmukaisuuksia maailmassa on. Sä yhdistetään kaksi asiaa, jotka tarvitaan oikein aivinyyttöjen koulussa. Sun pitää olla helvetisti rahaa ja suuri sosiaalinen omatunto. Tämä on niinku vitsi. Eli poistetaan sisäänpääsykokeen niin, että kaikki voi hakea. Se on hakea 10 yliopistoon ja ties kuinka monen eri koulutuslinjalle. Ja se miet parhaan vai johon sä pääset sisään. Piste ja aloitat opiskelua. Toiset tietenkin puhtaasti taloudelliset kannustimet. Eli se tosiasia, että mehän ei voida antaa niin kuin suurta opintotukea, siis lopulta. Mä tiedän, että näitä on jo lyhennetty, mutta sitä mekanismia voidaan vielä tehostaa. Sitten tietenkin tarjontapuolen probleema, jos sä katsot niin kuin opettajakuntaa, professorikuntaa, niin tietenkin sun täytyy saada vieläkin suurempaa palkkahaitaria, sun täytyy saada. Tässä on itse asiassa hirveän suuri muutos tapahtunut pienissä korkeakouluissa. Mä itse hankkinut hallituksen puheenjohtaja.
Ja mä tiedän, että tietenkin kehu vähän niin kuin omaa pesääni, mutta todellisuus on se, että sä oot introdusoinut vähän ulkopuolisia jäseniä ympäristöä, jota aikaisemmin dominoi vain professorit, jotka riiteli keskenään ihan koko ajan, on itse asiassa ollut tervehdyttävä ilmiö. Jos sä tästä vielä viettät vähän eteenpäin niin, että tämä järjestelmä, joka mun mielestä kehittyy aika mukavalla suunnalla oikeaan suuntaan, että sä istuksen alat saada parempia kannustimia, sä arvostat akateemista suorituskykyä, myös opetuskykyä enemmän, ja differentioit palkkausta sen pohjalta, ja niin, että me voidaan myös atrahoida ulkomaisia professoreita enemmän tänne, ja saadaan riittävä kulttuuri siitä, että kaikki yliopistot ei aina palkkaa omia tohtoreitaan, vaan itse asiassa se on niin kuin Yhdysvalloissa pääsääntöisesti ottaa mieluummin joku, joka on tohtoritutkinto niin kuin muualta, jotta ei menisi liiallisen sisäsiittoisuuteen, joskaan se ei ole kiveen hakatussääntö. Nämä on tämmöisiä asioita, jotka on keskeisiä. Ei pääsykokeita, oikeat opiskelukannustimet, ja sitten panostusta professorikunnan ammatilliseen ja pätevyyteen. Kiitos. Kiitos oikein paljon hienosta esityksestä kummallekin alustalle.